Tervetuloa Leffamedian spesiaaliin kaikki ihmiset. Siitä on vielä aika pitkä aika, kun ollaan viimeksi oltu kameran ääressä, mutta ei se mitään. Me ajateltiin pistää pystyyn tämmöiset Oscar-ennakot. Eli Oscar-gaalahan on ihan tuossa muutaman viikon päästä koittamassa, ja nyt sitten haistellaan vähän ehdokkuuksien kautta, että missä mennään. Ja sen lisäksi me aiotaan nyt tämän arvovaltaisen nelihenkisen raadin kanssa esitellä teidän omat vuoden 2022 parhaat elokuvat. Täällä on 4 miestä, ja nyt me mennään sitten pieneen esittelykierrokseen. Mä tässä vaikka jaan puheenvuoroja. Otetaan ensimmäiseksi leffaholisti Jyri J. Tervetuloa Leffamedia Spesiaali. Okei, kiitoksia, ja tosi kiva olla mukana. Minä tosiaan Jyri ja leffaholisti J. ja teen YouTube-kanavaa, missä on pääasiassa ollut noita leffa-arvosteluita, mutta jotain pientä pelaamista ja musiikkia ja sarjoja on tulossa sinne niin, että se on hyvin pieni, mutta toivottavasti kasvava kanava. Ja kuitenkin intohimona on ollut aina elokuvat, sarjat, tällaiset näin. Ja vuosia ei ollut sellainen niin kuin kenellekään, kenen kanssa jutella tällaisista näin. Niin. Sitten me aloin tekemään sitä YouTube-kanavaa ja sitä kautta sitten löysin Facebookista kaikkea hyviä ryhmiä ja sitten nyt ollaan tässä näin sitten. Että. Lyhyesti. Hieno homma. Tervetuloa tosiaan. Ja yes, sitten Ville. Ville on ennenkin ollut leffahamsteri, niin Leffamedian spesiaaleissa mukana. Mites menee, Ville? Ihan hyvin. Kiitos. Kiitos kysymästä ja aina hauska näitä vuoden parhaita leffoja käydä läpi, vaikka periaatteessahan se on todella subjektiivista, mistä kukin tykkää ja mikä on ollut mikä on herättänyt tunteita ja mikä ei, mutta ja tietysti Oscarit nyt on tämmöinen hyvä ajankohta käydä näitä läpi, että ihan hyvillä fiiliksillä ja tosiaan joo, Leffahamsteri blogia joskus aloittelin ja nykyään tonne episodiin kirjoittelen nettisivuille julkaisuja ja arvosteluja, viimeisimpänä Last of Us toi analyysi, mikä tuli tuossa hetki sitten, ja siinä se, mitä itse noissa leffoissa niin kuin harrastelen ja teen, kyllä. Sulle myös tervetuloa. Ja sitten Ossi Kuvakari, morjesta Ossi, mites sulla? Joo, eikä. Tässä ihan hyvin menee. Mulla on tosiaan oma YouTube-kanava nimellä Ossi Kuvakarju, helposti löytyy sieltä. Pääasiassa justiinsa arvostelen elokuvia ja TV-sarjoja. Ja sen lisäksi silloin tällöin tulee esimerkiksi tehtyä haastatteluja. Justiinsa tuossa vasta haastattelin Laupias taksikuski-elokuvan ohjaaja ja käsikirjoittaja Tonislav Ristovia, joka oli todella mielenkiintoista kuulla hänen ajatuksiaan tuosta hänen uudesta elokuvastaan, joka on erinomainen. Ja sen lisäksi mä oon tietenkin tuolla Marvel Podcast Suomessa toisena isäntänä tuon Leffahullu Niken kanssa. Ja niin, muuten sitten, mitäpä tähän lisätään, muuta kuin että käykää katsomassa minun videoitani. Ja hauska päästä keskustelemaan vuoden parhaista ja Oscareista ja muusta tällaisesta. Kyllä, ja tervetuloa myös sinä. Ja mä oon täällä yläkulmassa tää pieni hemmo tai pieni kuva. Tekniikka on ihmeellistä ja tämähän nyt on sitten tyytyminen, eli mä oon Sami Batroom Podcastin toinen host, tai meillä päin sanotaan, että toinen vakiovieras Ossille terveisiä sille toiselle Rajalalle meinaan, niin toiselle vakiovieralle. Batroom Podcast on 5 vuotta tehnyt laadukkaista TV-sarjoista arvosteluita, analyysiä, kaiken näköistä tarinan kerrontaa. Meidät löytyy kaikista niin kuin yleisimmistä podcast-alustoista, että tulkaapas kurkkaamaan. Tässä oli nyt sitten tämä meidän esittelykierros, ja nyt me lähdetään sitten Oscareiden kimppuun tai ehdokkuuksien kimppuun sillä tavalla, että mä kysyn nyt teiltä, että millaisia fiiliksiä nyt sitten, kun noi ehdokkuudet julistettiin, niin millaisia ajatuksia ja tunnelmia? Otetaan vähän käänteisessä järjestyksessä. Aloitapa sinä, Ossi. Joo,
aina hauskaa, mielenkiintoista nähdä, että mitä siellä Oscareissa tulee. Se on sellainen, niin kuin, yleisesti kerron vähän omaa näkemystäni, että Oscareitahan on tosi hauska seurata ja spekuloida, kuka voittaa ja kannustaa ehkä omia suosikkejaan, mutta samaan aikaan mä oon myös sitä mieltä, että niillä on vähän liian iso tällainen niin kuin, maine, mutta toisaalta ne sitten myös nostaa esiin elokuvia, jotka ei muuten saisi yhtä paljon huomiota, joten se on monimuotoinen asia. Ja itsekin tosiaan mielenkiinnolla sitten katselin, että mitä tällä kertaa sinne päätyy, ja aika paljon oli sellaisia nimiä, mitä paljon netissä liikkui muutenkin spekulaatiota. Siellä on hirveän paljon sellaisia, mitä mä en ole vielä nähnyt, joten tietenkin siinä mielessä mun mielipiteeni ovat vähän rajattuja. Mutta elokuva, josta myöhemmin puhun, vuoden 2022 paras elokuva, sai monta ehdokkuutta, joka on totta kai hienoa. Sitten esimerkiksi mä vastikaan näin tuon The Banshees of Inisherin leffan, joka oli todella hyvä ja ansaitsi ehdottomasti ehdokkuutensa. Sitten siellä on tietenkin taas tämä tyypillinen vanhan Oscareiden vakio-ongelma, että esimerkiksi niin ohjauskategoriassa kaikki viisi taisi jälleen kerran olla vain miehiä, mutta juu. Okei, kiitos. Mites Ville sulla, mitkä on yleiset tunnelmat? Joo, me joskus pienempänä poikana, kun kuulin, että tämmöisiä elokuville jaetaan palkintoja, niin se oli silleen niin kuin kova juttu, että ne on pakko olla semmoinen laaduntaja, mutta ei hänen niin kuin oikeasti ole, että enemmänkin just, niin kuin just on vähän tässä vuosien aikana tullut just semmoinen aika vahva, että ei itse pistä niin paljon painoarvoa sinne, että kuka sitten se voittaa, että onhan se hienoa, että siellä on niin kuin semmoisia narratiiveja, esimerkiksi niin kuin tänä vuonna Brendan Fraser on ihan selvä ennakkosuosikki sieltä, oliko se nyt paras miespääosa kategoriassa, että tavallaan, että kun siellä on, että olisiko tavallaan kun elokuvat on tarinoita ja tavallaan kuitenkin sit se itse teollisuuskin, tavallaan teollisuuden parissa työskentelevät ihmiset kaipaa sellaisia niin kuin tarinoita, just semmoisia menestystarinoita tai uudelleen niin kuin nousutarinoita, mitkä niin kuin innoittaa, niin niihin on helppo silleen, niin kuin niihin narratiiveihin helppo päästä mukaan. Ja se niin kuin just ymmärtää, että mikä on se semmoinen niin kuin hype. Että on sitä niin kuin pari kertaa just ihmetellyt, että mitä ne niin kuin oikein ajattelee noissa palkitsemisissaan, mutta sitten se on vaan niin kuin tajuttava, että sielläkin vaan, nekin on vain ihmisiä tuo akatemian jäsenet, ja sekin on niin kuin tavallaan osa sitä semmoista subjektiivisuutta, että mikään objektiivinen laadunmittarihan tämä ei ole, ja siinä tosiaan on tuo Ossin mainitsema niin kuin kaupallisuuskin mukana, että siellä niin kuin nostetaan, ja se voi niin kuin tavallaan, voidaan käyttää tämmöisenä niin kuin markkinointikikkana. Esimerkiksi meillähän se Fabelmanshan tuli vasta nyt tänä viikonloppuna elokuvateatteriin, kun taas niin kuin Jenkeissä se on jo pyörimisensä, niin, mutta siis tavallaan vähän silleen, niin kuin, että ihan hauska ja myöskin tietysti nousee sieltä itsellekin just tämmöisiä, että hei, tuonhan voisi niin kuin katsoakin, että sitä voi niin kuin miettiä just sitäkin kautta, mutta ei pidä mitenkään niin kuin miettiä absoluuttisena tai mut niin. Siellä on, niin kuin Ossi sanoi, siellä on omat historialliset asiansa, aspektinsa ja nämä rakenteelliset näkökulmansa, mihin on ehkä tavallaan tässä meidän turha mennä, koska ei pystytä siihen vaikuttamaan, mutta hyvä ne on tiedostaa. Vähän tämmöiset tavallaan ristiriitaisen realistiset näkökulmat itsellä kuitenkin. Ymmärrän. No Jyri, mikäs sulla? Joo, eli mien rehellisesti on Oscareita hirveästi edes moneen vuoteen seurannut, mutta nyt ihan mielenkiinnosta lähdin mukaan. Ja täällähän on aika paljon tällaista vielä itselle näkemätöntä ja hyvin mielenkiintoisia, mitä katselin noita trailereita tässä tänään. Mutta ei Oscarit minulle ole vuosi ollut sellainen mikään laadun mittari tosiaan, niin kuin, vähän niin kuin tässä on mainittukin sen tyylistä, että ne, ehkä ne on sitä tasoaan tiputtanut tai arvostusta omalla kohdalla. No varmasti tiedätte, mitä yritän tässä näin sanoa. Mutta tämähän on mielenkiintoista kuitenkin. Ja sellainen, että näähän on aika paljon tätä
jenkkimeininkiä tässä näin aika lailla tai tällaista näin, että enemmän näitä Aasian maita saisi olla kanssa näissä mukana ehkä. Monihan oli tuosta, että tämä Park Chan-wookin decision to leave ei sanonut se mitään. Olisi pitänyt olla kyllä. Mä kävin katsomassa sen ja se oli sellainen, että se vaatii toisen katselun, mutta tykkäsin tosi paljon. Kyllä. Se olisi ilman muuta ollut siellä. Niin. Mun omat Mä tarkistelen tätä vähän semmoisesta näkökulmasta, että no siis joo, mä oon ihan samaa mieltä kuin teki, että on suurta viihdettä. En tällä niin kuin semmoisen absoluuttisen paremmuuden kanssa ole koskaan ollut mitään tekemistä, mutta että viihdettähän tämä tarjoaa ja on upeita, sitten kun gaala tulee, niin punainen matto ja nähdään niitä upeita näyttelijöitä, sanotaanko nyt, joita fanittaa ainakin osa aika runsaasti, mutta mä myöskin tätä tarkastelen siitä näkökulmasta, että onko tämän vuoden niin kuin, tarjonta kovinkaan laadukas, jos vertaa niin esimerkiksi edellisvuoteen, eli 2021, ja mä huomasin, niin kuin, mä katsoin meinaan sen ehdokkuus, siis kun siellä oli Riz Ahmed ja sitten tämä naisihminen, jonka nimeä mä en valitettavasti tuosta löydä, mä katsoin sen livenä, ja mä huomasin, että mä olin pikkusen pettynyt. Mä en tiedä miksi. Onhan siellä loistavia elokuvia. Siis aivan mielettömän hieno kategoria tai asettelu. Mutta sitten taas kun miettii, että 2021 vuonna montako esimerkiksi itselle niin kuin elämää suurempaa elokuvaa oli. Jos ajatellaan, 2021 oli Koda, joka on huikea ja oli King Richard, joka oli sellainen, että sai meikäläisen niin kuin vollottaa ihan täysillä ja mitäs kaikkea siellä oli muitakaan, niin tänä vuonna oli yksi, tai siis viime vuonna oli yksi viiden tähden elokuva mun listauksessa, mutta nämä on kaikki niin subjektiivisia, ja näitä on aikana hauska pohtia, ja näistä on tosi hauska niin kuin keskustella. Et nyt me lähdetään mennään kohta siihen, mutta mä kysyn nyt vielä nopeasti teiltä, että mitä mieltä te olette siitä, että jos vertaa edellisvuoteen, niin oliko 2022 yhtä hyvä, huonompi vai parempi jopa? Aloita sä vaikka, Ville, nyt sitten. Mä avasin itse asiassa nopeasti tuon 94. Gaalan tuosta, että piti vähän muistella, mutta siellähän tosiaan oli parhaas elokuvakategoriassa oli tosiaan Koda, siis ehdokkuudet oli Koda, kuka voitti, mutta Belfast, Don't Look Up, Drive My Car, eli tämä japanilainen elokuva, Denis Villeneuvin Dune, eli Dune, King Richard, Paul Thomas Anderson, Licorice Pizza, eli Lakritsi Pizza, Nightmare Alley, Guillermo del Toro, sitten oli Jane Campionin Power of the Dog ja West Side Story. Niin kyllä mä nyt sanoisin, että ei tää niinku edellisvuosi ei ollut ainakaan omissa kirjoissa niin kuin huonompi kuin sitä edeltävä, että ehkä jopa niin kuin päinvastoin saattoi olla jopa ehkä parempi, mutta se toisaalta ehkä saattaa johtua siitä, että siellä on vielä useampi leffa, mitä en sieltä niin kuin edellisvuodelta, eli 21 vuodelta en ole vielä nähnyt, mutta aika niin kuin, no käydään tuossa, kun vähän pääkategorioihin päästään, niin tarkastelemaan, mutta en ainakaan itse kovasti on pettynyt. Joo. No mitäs Ossi ja Jyri? Ossi voi vaikka aloittaa nyt, jos vertaa kahta viime, siis 2022 ja 2021, niin mikä on tuomio? Kiitos Jyrille muistutuksesta, koska usean noista olin unohtanut, ja tässä on just tämä vaikeus, kun ei ole nähnyt kaikkia tältä vuodelta, mutta sitten se, että siellä oli viime vuonna joku Licorice Pizza, joka oli ihan hirveältä kuraa, niin siinä mielessä tulee hyvin niin kuin esiin tämä. Justiinsakin tämä subjektiivisuus ja se, että kaikki katsoo näitä eri lailla ja sillä, että siellä aina niin kuin tuntuu, että laidasta laitaan. Mutta sitten siellä oli viime vuonna myös tosi hyviä. Mä tykkäsin paljon Drive My Carista, Belfast oli tosi herttainen ja myöskin ne Koda, jonka mainitsit, niin sehän oli erittäin hyvä kans. Mutta joo, en mä osaa äkkiseltä sanoa, kumpi on parempi vuosi vielä tällä perusteella. Onko Jyrillä jonkinlainen niin kuin arvio, kumpi oli parempi? Mikä on niin kuin, tunteethan tässä ratkaisee.
Niin, en nyt oikeasti, kun ei tosiaan ole tullut seurattua niin hirveästi, niin en oikeastaan muista, että tässä nyt katson, että mitä 2-2 ollut siellä, no, on ollut moni näistä näkemättä vielä. Dunen on nähnyt. Sama. Kyllä. Ja mie en osaa tähän sen enempää laittaa. Että. Okei. Ei mitään, mutta nyt me lähdetään näiden pääkategorioiden kimppuun. Mä täältä vähän avaankin, kun löytyy oikea sivu, eli tuosta. Ja täytyy tässä kohtaa mainostaa, että leffamedia.fi-sivustolta löytyy erittäin kattava ja hyvä lista näistä ehdokkuuksista. Ja jos me lähdetään nyt vaikka, ei mennä ihan tuohon paras elokuvakategoriaan ensimmäisenä, vaan vedetäänpäs nyt nämä pääosan esittäjät vaikka ekana. Täällä on paras naispääosa rooli. Mä luettelen Kate Blanchett, Tar, Ana de Armas, Blondie, Andrea Riseborough, The Leslie, Michelle Williams, The Fabelmans ja Michelle Yeoh, Everything Everywhere All at Once. No, Raati, mitä mieltä näistä ehdokkuuksista? Mä oon itse nähnyt noista ainoastaan tähän mennessä Everything Everywhere All at Onceen. Ja no, Michelle Yeoh on kyllä helppo kannustaa. Hän on aivan fantastinen siinä elokuvassa. Kyllä. Odotan innolla, että pääsen näkemään erityisesti ton Taarin, jota on kehuttu tosi paljon, toi Kate Blanchettin. Sitten tämähän oli myös se kategoria, josta tuli vähän kohua, että oliko se Angela Riseborough, mikä hänen nimensä oli? Joo, Andrea Riseborough. Niin, että onko hän saanut sen ehdokkuuksen niin kuin reiluilla menetelmillä, kun hän pyysi Hollywood-ystävien katsomaan elokuvan, joka on mun mielestä ihan absurdi keskustelu, kun miettii, että kaikki muut niin kuin studiot laittaa ihan törkisesti rahaa siihen ja oikeasti niin kuin melkein ostaa ne ehdokkuudet tavallaan. Ja sitten tämmöinen yksi pieni elokuva, jolla ei ole juuri mitään niin kuin tällaista kampanjabudjettia, niin onnistuu suhteella saamaan sen, niin onko se mukaan epäreilu? Ei minun mielestä, mutta sen taas ymmärrän, että siitä ollaan niin kuin harmissaan, että Viola Davis ja Daniel Deadweiler, joita pidettiin erittäin varmoina, niin on suljettu ulkopuolelle, joista itse osaan tietenkin henkilökohtaisesti vaan sanoa, että Viola Davis oli aivan loistava Woman Kingissä ja olisi ehdottomasti ansainnut ehdokkuuden, mutta näistä kyllä Yeohta itse kannustan. Kyllä. No mitäs Ville sanot näistä naisen pääosa ehdokkaista? Kyllä, siis tuossa on ihan selkeästi Yeoh versus Blanchett. Ei siis mitenkään versus, vaan siis, että niin kuin molemmat on just aivan loistavia, mutta se, että jompikumpi heistä tulee tuon palkinnon voittamaan. Enkä nyt oikeastaan tiedä, että kumpi sitten enemmän ansaitsee, että akateemia sen päättäköön. Yeohlla nyt tietysti on tämä Blanchett on moninkertainen voittaja. Tietenkin tämä vaan, niin kuin, jos hän voittaisi, niin vaan syventäisi sitä, tietenkin sitä omaa sitä statustaan niin kuin yhtenä aikansa parhaimpina näyttelijöinä. Mutta Yeohlla on nyt tosiaan tämä narratiivi tavallaan puolellaan, että hän niin kuin, sieltä sitten niin kuin, just vähän iäkkäämpänä henkilönä sitten ja aasialaistaustasana ja että tavallaan just että ajattelisi, että hänen uransa olisi nyt ohi tai muuta, niin se on aina tuossa noin. Mutta tietysti tuohon Riseboroughin liittyen, niin se on just jännä miettiä, että Riseborough olisi just se, kuka olisi juuri näiltä Viola Davisilta ja muilta vienyt sen paikan. Joo, en mä ajattele niin. En miekään, mutta tietysti jokuhan voisi ajatella, että niitä nämä kaikki muut ansaitsee ja Riseborough nyt vaan tuli sieltä välistä, että ihan kuka tahansa. Onko se sitten just se, että vaikka tämä Michelle Williams, että onko hän nyt sitten enemmän ansainnut kuin tämä Viola Davis, mutta nämä on näitä akatemian omia rakenteellisia seikkoja mitä, mutta joo, kyllä mä sanoisin, että se on aika selvä, joko Blanchett tai Yeoh, mutta en nyt itse kyllä tiedä, kumman itse haluaisin enemmän voittavan, niin jos nyt pitäisi jompikumpi sanoa, niin sanoisin just tämän narratiivin takia, niin Yeoh. Mä voin ottaa vaikka seuraavaksi, Jyri voi sitten klousata tämän kategorian, eli mulla vähän
ihan samat ajatukset kuin teilläkin. Mä en ole näistä nähnyt nyt kuin Everything Everywhere All at Once ja sitten ton Blondin. Ja se elokuva nyt, se Blondin nyt on Blonde, millä lausutaankaan, niin se on nyt kyllä niin ristiriitoja herättänyt elokuva, että harvemmin on nähnyt noin paljon niin kuin täysin vastakkaisia mielipiteitä. Toiset pitää mestariteoksen ja toiset täytenä roskana, mutta aika moni kuitenkin on sitä mieltä, että Ana de Armasin elokuvassa on todella hyvä. Ja se ei ollut sikäli yllätys, että hän pääsi tähän paras naispääosa kategorian ehdolle, että sen, sitä en osaa veikata, että meneekö hänelle, mutta toi, samoilla sanoilla kuin teki, että Michelle Yeoh on loistava tuossa roolissaan Everything Everywhere All at Onceissa, että yksi näistä 11 ehdokkuudesta, mitä se kyseinen elokuva sai tänään, siitä varmaan enemmänkin vielä puhetta. Tämä Tar mua kiinnostaa valtavasti, en valitettavasti tietenkään on nähnyt, kun on nyt vasta tulossa Suomessa elokuvateattereihin. Mikä sulla, Jyri, naispääosassa? Eli no, sama kuin muillakin, että minä olen nähnyt ainoastaan, että on Everything Everywhere All at Once, niin Michelle vetää erinomaisesti siinä, kyllä. Mutta mitä nyt katselin näitä muitakin trailereita ja tälleen näin, että Kate Blanchett, senkin trailerin perusteellakin, se vaikuttaa aika kovalta. Toisaalta sitten Fabelman, niin Michelle Williams, se on ollut aina tykännyt siitä, niin että hän on hyvä näissä draama-elokuvissa kanssa. Niin vaikea sanoa, että kuka, mutta ehkä tässä on nämä omat kolme ehdokasta sitten, että Blondia en ole nähnyt vielä. Ana de Armas on, no, ei se nyt mikään huippunäyttelijä aikaisemmin ollut, mutta ilmeisesti tässä se vetää sitten hyvin ilmeisesti, mutta pitää katsoa sekin. Se on aika rankka leffa. Se on oikeasti tosi, tosi rankka, 3-tuntinen ja se on niin kuin yhtä kärsimysnäytelmää periaatteessa alusta loppuun. Aika tämmöinen. Eli se on vähän niin kuin katsoa Handmaiden's Taleä. No periaatteessa. No, olen jo katsonut sitä nyt tässä viimeisen kuukauden ja se on niin kuin synkissä vesissä mennä kyllä, jatkuvasti. Kyllä, joo. Kyllä. Okei, kyllä. Mennään eteenpäin, niin mennään sitten miespuoleen tai miespäärooleihin. Täällä on Austin Butler, Elvis, Colin Farrell, The Banshees of Inisherin, Brendan Fraser, The Whale, Paul Mescal, After Sun ja Bill Nighy, Living. Aloitapa sinä, Jyri, sitten nyt tästä kategoriasta kertomaan, että mitkä fiilikset? No näistä, niin näistäkään minä en ole nähnyt vielä kuin Elviksen, mutta The Whale on hyvin mielenkiintoinen, että sitä odotan tosi paljon ja että miten sitten Brendan Fraser siellä sitten vetää. Ja The Banshees of Inisherin näytti ihan mielenkiintoiselta. Ei ollut nyt varaa käyttö leffoissa, niin en ole sitä siellä päässyt näkemään vielä. Ja nämä pari muuta nyt, nämä leffa ei sano mitään, mutta Bill Nighy on kyllä, Nighy on yksi loistavimmista kyllä mitään, mutta kyllä minä veikkaan, että no voisin toivoa, että Elvikselle menisi, eli Austin Butlerille. Joo, no Ossi, jatka sä. Joo, mä oon vähän itkupilli tuon Elviksen suhteen, koska niin mä tykkäsin sitä leffasta ja mun mielestä Austin Butler on siellä tosi hyvä. Mutta pitää myöntää, että mä oon vaan niin jotenkin kyllästynyt kuulemaan siitä. Ja siitä, miten se on vieläkään päässyt sitä äänestä eroa, että se edelleen vetää sitä kaikissa haastatteluissa ja tällä. Että mä oon jotenkin niin kyllä. Joo, ja siis siis hän on hyvä. En mä suutu, jos hän voittaa. Ja varsinkin, kun siis mä en ole tosiaan, mä oon nähnyt The Banshees of Inisherin, Colin Farrell on siinä loistava, joka ei varmasti yllätä ketään, joka on häntä aiemmin nähnyt. Hän on niin kuin ihanan sellainen niin kuin surumielinen marmattaja siinä, mutta myös samaan aikaan niin kuin jotenkin todella maanläheinen. Ja siis se teki muun suuren vaikutuksen, joten ehkä vähän kannustan sitä. Muita mä en ole nähnyt. Toi Bill Nighy kiinnostaa mua, koska se elokuva Living, niin sehän on remake tuosta Akira Kurosawan mestariteoksesta Ikiru, joka on yksi mun niin kuin all-time suosikkeja, niin kiinnostaisi hirveästi nähdä kyllä se
elokuva, että ilmeisesti nyt brittiversio samasta tarinasta, mutta joo. Kiitos. Mä voin nyt sitten kertoa oman näkemykseni, ja tämä on hyvin epäsuosittu mielipide, eli mun mielestä Austin Butler ei missään nimessä ansaitse sitä, jos hän tulee valituksi. Mä en olisi itse asiassa ottanut häntä edes tuohon kategoriaan mukaan, koska mä en voi sietää Elvis-elokuvaa. Nyt mä tiedän, että kaikki käy mun kimppuuni, mutta joku siinä elokuvassa tökkii ihan pirusti. Tietysti on hemmetin vaikea tehdä sellaisesta legendasta kuin Elvis, niin elokuva. Mutta se Butlerin niin kuin roolisuoritus jätti meikäläisen kyllä todella niin kuin kylmäksi ja vieraantuneeksi. Et joku siinä Butlerissa on vaan, mikä mua tökkii. Tämäkin on niin kuin ihan täydellisesti sellainen oma subjektiivinen näkemys. Mä inhoan jopa Jake Gyllenhaalia, vaikka kaikki rakastaa sitä. No, pikkuhiljaa alan totuttelee kaveriin, mutta mulle tulee välillä tämmöisiä, että en voi sietää tuota, ja Austin Butler kuuluu niihin henkilöihin. Tämä oli mun näkemys tosta. Inisherin haluan ehdottomasti nähdä, ja pitää mennä nyt tässä seuraavan viikon aikana se kattoo, samoin kuin toi Fablemans ja muut. The Whaleista trailerin perusteella Brendan Frazierille, niin voisi jo melkein suora sen Oscar. Tässä mun näkemys. Saiko kaikki sanoa tähän muuten kategoriaan jo? Ville. Mietän, sä et sanonut mitään. Joo. siis kun toi on just, että me uskon, että se on tosiaan... Farrellille ja Fraserille molemmilla on tässä kategoriassa vähän, että Farrell on nyt tekemässä sitä comebackia, vaikka hän ei ole mistään niin oikeasti ollut. Hän on näytellyt just Kukkoilijat in Bruges, Martin McDonaghin sama ohjaaja käsikirjoittaja kuin tässä Banshees of Inisherin, ja myöskin näissä esimerkiksi Yorgos Lanthimos The Lobster ja se toinen, tämä Killing of a Sacred Deer, muistaakseni. Eikö hän ollut myös siinä? Taisi olla. Ja sitten nyt esimerkiksi tuossa Batman-elokuvassa, että ei Colin Farrell ole missään niin kuin ollut, hän on kyllä tehnyt noita töitä kyllä silleen, mutta tietysti tällaisella niin kuin ison populaarikulttuurimassan niin kuin niin voi nähdä, että toi olisi niin kuin comeback, mutta tavallaan jotenkin Brendan Fraser oli vielä ehkä enemmän, kun hän oli sitten enemmän sitten poissa valoista ja näin poispäin. Uskoisin, että se ehkä Fraserilla enemmän menee, mutta tuossa just Elviksestä ja Austin Butlerista, niin se on just tämä valitettava tosiasia, että kun näyttelyssä ei ole mitään sellaista siellä niin kuin mittaria, että kun kaikki on kuitenkin se oma rooli on oma rooli ja sen tekee niin kuin parhaan, että miten niitä mukaan sitten lähtee arvottaa, että tavallaan nämä elämäntyöelokuvat antaa just sen mahdollisuuden, että niissä sitten niin kuin pystytään, että hei, kuinka paljon tämä henkilö näytti tai elehti tai miten hän sai niin kuin sen esanssin sieltä niin kuin esille näyttelijän kanssa. Okei, Rami Malek, loistava. Niin kuin hän näytti Freddie Mercurylle, annetaan Oscari hänelle sitten siitä. Se antaa semmoisen niin kuin kiintopisteen, että miten hyvin tämä työ tuli hoidettua. No, onko Brendan Fraser miten uskottava The Whaleissa? No, miten uskottava Austin Butler on Elviksenä? No, tavallaan Elviksessä on sitten tietty kiintopiste, että minkälainen näkökulma ihmisellä on, minkälaista muistuttaa on Elviksestä. En halua keskeyttää Ville, mutta aika paljon pätkii tällä hetkellä. En halua tosiaan keskeyttää, mutta mä voin, kun sä säädät siellä, niin selittää, että useimmiten kun on tämmöinen musiikkielokuva, missä on joku suuri karismaattinen nokkahenkilö, solisti, minkä kautta elokuvaa niin kuin esitetään, esimerkiksi just Bohemian Rhapsodyssa, niin Freddie Mercury ja Rami Malek loistava roolissa sai Oscarin siitä. Val Kilmer jo aikoinaan The Doorsista taisi saada pääosa Oscarin, jos muistan oikein, että aika harvoin nämä epäonnistuu, että sen takia niin kuin voitaisiin tätä vasten ajatella, että Austin Butler saattaa saada, kyllä. Toivottavasti ei. Jatka sä, Ville. Niin, joo, sori, pahoittelut tuosta. Piti ihan tarkistaa. Minun mielestä toi Val Kilmer ei ole Oscar-voittaja. Okei, joo. Et en usko, että on edes välttämättä ollut ehdollakaan koskaan. Jaa. Se voi olla. Joo, The Doors-elokuva oli kuitenkin ainakin
Se voi olla, se voi olla, mutta ei, hän ei niin kuin näyttelijänä missään vaiheessa, vaikka loistava näyttelijä onkin todella aliarvostettu omasta mielestä. Mutta joo, siis niin Elviksestä just noin samat pointit, mitä toi tuossa esille, ja minun mielestä Nick Cave sanoi sen parhaiten, että kun hän on, siis Nick Cave on kova Elvis-fani, niin hän jotenkin osasi sen niin kuin kiteyttää paremmin kuin ehkä itse, että tavallaan siltä elokuvalta olisi toivonut, että se olisi enemmän tai jotenkin pystynyt hyödyntämään täällä Elviksen sitä, niin kuin, sitä niin kuin, että se niin kuin tarina olisi dramatisoitu vielä niin kuin paremmin. Nythän se oli tosi geneerinen tämä elämänkerta-elokuva, jossa ei oikeastaan ollut sitä, kaikki arvattavat alut, loput, niin kuin keskivaiheet, mitä tietää, että tavallaan hänen toi vuoden 68 tämä niin kuin se comeback special olisi voinut toimia niin kuin tällaisena niin kuin, synnin päästönä tai mikä se on, niin kuin tämmöisenä ylösnousemuksena niin kuin kiiras tulesta tai niin kuin tämmöisestä, että sen olisi voinut enemmän. Kannattaa etsiä toi Nick Cavin vastaus tähän, että mitä mieltä hän oli Elvis-elokuvasta. Sinä tosiaan tosi hyvin sen kiteytti. Joo. Austin Butlerista ei malta olla sanomatta tuon sun analyysin jälkeen. Toki hän osaa hienosti sitä lanteitaan heiluttaa ihan niin kuin Elviskin niin, aikana, niin, että ehkä se on sitten se Oscarin arvoinen suoritus jo pelkästään. Kyllä. Mutta mennään eteenpäin. Mä luulen, että ihan voitaisiin vaikka yhdistää nyt sitten paras elokuva ja paras ohjauskategoriat. Ja mä avaan täältä tämän Leffamedian sivuston, niin paras ohjaus, paras ohjaaja, kategoria, Martin McDonagh, The Banshees of Inisherin, Daniel Kwan ja Daniel Snyder, Everything Everywhere All at Once, Steven Spielberg, The Fablemans, Todd Field, Tar, Ruben Östlund, Triangle of Sadness. Ja sitten mennään tähän pääkategoriaan, eli paras elokuva, Länsirintamalta ei mitään uutta, Avatar, The Way of Water, Banshees of Inisherin, Elvis, Everything Everywhere All at Once, The Fablemans, Tar, Top Gun, Maverick, Triangle of Sadness ja Women Talking. No niin, aletaan kahlata näitä läpi. Kuka haluaa aloittaa? Aloitatko sä, Ossi, tällä kertaa? Joo, mä voin aloittaa. Ja tässä tulee taas aina tämä hauska vitsi siitä, että miten nämä elokuvat, jotka saa parhaan elokuvaehdokkuuden, mutta ei ohjausehdokkuuta, että ohjasivatko he itse itsensä, mutta niin. Se on, sitähän on puhuttu paljon, että pitäisikö nuo kategoriat yhdistää. Että, mä yhdistin ne just äsken. Nimenomaan. Ja kuten aiemmin tuli mainittua, niin hirveän monta noista mulla on näkemättä. Itse kannustan siis Everything Everywhere All at Once ja molemmissa kategorioissa kyllä, että siis niin kuin Danielithan teki aivan huikean työn siinä, että saivat pidettyä sen kasassa siis, niin se on aivan käsittämätöntä, miten täyteen se on ahattu tavaraa ja silti se kulkee kuin unelma, se on mitä itse tässä puolustan, vaikka varmasti kaikki muutkin tehnyt oikein hyvää työtä, hirveän moni musta mulla on näkemättä niistä, muuta kuin se Banshees of Inisherin, josta todella paljon pidin, että Top Gun Maverick oli totta kai tosi tehokas ja hyvä elokuva, mutta ei se tehnyt mulle emotionaalisesti yhtä vahvaa jälkeä kuin monet muut. Kukas jatkaa? Yri, jatkaksä? Joo, eli minullakin varmaan tuo paras ohjaaja tuonne tupla Danielille, että siinä oli kova setti ja huikea suoritus ja tosiaan näitä muita nyt ei ole vielä on nähnyt, mutta Steven ihan aina melko luotto meininkiä ja ton Martin McDonagh, se In Bruges, se oli kyllä aika kovaa, sen mie on nähnyt kyllä, että kukkoilijat suomeksi. Joo, no mie yleensä harrastan näitä englanninkielisiä nimiä, joo, se on vähän helpompi, että ja siinä mielessä tämäkin saattaa olla kyllä, jos hänen ohjausta, niin saattaa tuo Banshees of Inisherinkin olla ihan kova ohjaus. Ja sitten tämä paras elokuvalista nyt täällä nyt, en tiedä mitä tuo Avatari tuolla tekee ihan oikeasti. Että. se oli todella viihdyttävä, mutta
en minä nyt tiedä sitä parhaaksi elokuvaksi, mutta muuten siellä niin näyttäisi olevan ihan hyvin noita, ja monta näkemätöntä oikeasti siellä, niin että tuo Triangle of Sadness on ehkä näistä mielenkiintoisia, mitä niin kuin minä haluan pian nähdä sen, että en minä tiennytkään, että onko se komedia? Ainakin sen trailerin perusteella se on aika komedia. Me luulen, että sitä on helpompi niin kuin komediana mainostaa kuin tavallaan satiirina. Niin. No, se oli kuitenkin todella hyvä näköinen se traileri ja innostui ihan todella paljon siitä. Niin että joo, seuraavalle. Ville. Joo, me voin kuvitella, että Kwanilla ja Shinertilla on kyllä ihan löysät housus, koska siellä on kaikkien aikojen paras ohjaaja Steven Spielberg. Mutta siis oikeasti siis Spielberg on niinku todella, siis tavallaan siinä, miten hän on kuitenkin niinku nämä kaikki niinku, kehitti blockbusterin käytännössä niinku tappajahailla ja miten se niin kuin elokuvallinen ilmaisu on hänellä niin kuin verissä, että me on monta kertaa sanonut, että jos kuka tahansa olisi Bridge of Spicein tai The Postin ohjannut, joku uusi tulokas, niin kaikki on silleen, wow, kuka tämä uusi tyyppi on, huikea, että annetaan kaikki palkinnot sille, mutta kun se on Spielberg, niin ihan ok. Että tavallaan se hänen niin kuin tausta, niin kuin, että mitä, jos hän salanimellä vaikka kuvaisi, niin se varmaan saattaisi häntä niin kuin jotenkin. Mutta kun me niin kuin otetaan Spielberg niin kuin annettuna, että se on niin tavallaan, onhan se hieno. Mutta omissa kirjoissa Spielberg on yksi kovimmista, ellei kovin ohjaaja ikinä, piste. Et tietysti Kwanille ja Shinertille just nostan hattua, mutta uskon, että he, että se menee enemmänkin tuonne niinku käsikirjoituspuolelle, mistä he niinku sen palkintonsa pokaavat, niin kuin yleensä just menee, että jos ei nyt ihan vielä siitä haluaa akatemia antaa ohjauksesta palkintoa, ja sitten on tuolla toi, vähän niin kuin mikä kävi Jordan Peelelle esimerkiksi, niin siellä on sitten mahdollisuus siitä, tai Spike Leelle on mahdollisuus antaa sitten se kässäri Oscar. Mut me sanoin, että tuossa ohjauksessa on joku Spielberg tai Kwan ja Shine, tai Daniels sit niin sanotusti on tuossa kyllä, että Todd Fieldin Tar, veikkaan, että se näissä molemmissa menee vähän just siihen, että onko se liian, vaikka on kehuttu, niin onko se tavallaan liian tiukka aiheeltaan sitten, niin kuin, että se voittaisi parhaasta ohjausta tai sitten kuvaa, ja McDonaghkin enemmän on sitten niin kuin tätä kirjoittajapuolta, vaikka hän sitten saakin sen Irlannin siihen, tai sen kaupungin, mihin tämä elokuva sijoittuu, niin tavallaan hahmoksi, yhdeksi hahmoksi siihen niin kuin elokuvaan, se, niin kuin se miljöö ja se, miten hän niin kuin sitä kuljettaa. Et enemmänkin just mietin sitä, että minkä takia ei ole Maverickin ohjaaja Kosinski tässä listauksessa, koska siis en tiedä, miten ne on saanut sen niin kuin kuvattua. Siis se aika, kaikki niin kuin logistiset asiat ja storyboardaukset ja semmoiset onnelliset sattumat, esimerkiksi kun siinä heti alussa toi Kuruise lähtee siitä lentokentältä ja sitten se hyppää se katto siitä ihan vaan sitä painealusta, niin ei niin kuin tommosia leffoja tehdä enää. Ihan vaan sen takia olisin niin kuin Kosinskin tähän niin kuin napannut, että se oli kuitenkin niin kuin, ihan huikea saavutus. Mutta Östlundista nyt en osaa tosiaan sanoa, en ole sitä vielä nähnyt, vaikka tuossa Prismassa näin, että se olisi myynnissä, niin en vielä napannut. Ja Quiet, Länsirintamalta ei mitään uutta, niin siihen en osaa oikein sanoa, en ole sitä vielä katsonut, mutta myös ehkä James Cameronille olisin tuon ohjaus Oscarin tuonne niin kuin suonut, koska jos sitäkin miettii, että minkälainen logistinen painajainen ja tavallaan, että mistä niin kuin lähtökohdista lähdetään niin kuin elokuvaa ohjaamaan, että näyttelijät on tankissa, niin kuin vesitankissa näyttelemässä, vähän sama juttu, mikä tuossa Wakanda Foreverissa, niin se, että
niin kuin, että niin kuin joku taisi hyvin sanoa, että miten se, että Maverickista sentään niin kuin ymmärtää, että miten se on niin kuin kuvattu. Se on niin kuin kamera lentokoneeseen ja sillä mennään. Kun taas se toi Avatar, että missä se niin kuin menee se raja, että mikä on niin kuin tietokoneella ja onko se kaikki tietokoneella, mutta se näyttelijät on kuitenkin napattu. Miten ne on, niin kuin, että me niin kuin haluan odottaa, tai otan innolla sitä, että tulee semmoinen niin kuin 10 diskin paketti, missä on kaikki mahdolliset versiot tuosta Way of Waterista ja sitten vielä 200 tuntia niin kuin extraa, missä pystyy sitten katsomaan, kun Cameron puhuu ja kertoo niistä jostain pienistä eliöistä, mitkä siellä vedessä on, jotka niin kuin antaa semmoisen jonkun ihan, siis kaikki me niin kuin on ihan, mutta se on vähän paha, koska Fablemansissa kuitenkin on tämä Hollywoodin nostalgia ja Spielberg kertoo sitä omaa elämäntarinaa, niin jos nyt pitäisi niin kuin sanoa, että mikä todennäköisesti voittaa, niin sanoisin, että Fablemans voittaa ton parhaan elokuvan, mutta haluaisin kyllä, että Top Gun voittaisi. Koska eihän niin kuin, onko tämä ensimmäinen vuosi, kun on kaksi jatko-osaa parhaan elokuvan kategoriassa? Taitaa olla jo. Siitäkin on mainittu, että erityislaatuinen siksi tämän vuoden Oscar-kaala. Mutta tuossa oli monta asiaa, teillä hyviä puheenvuoroja. Mä haluan tarttua muutamaan, eli otetaan nyt kiinni ensiksi tuosta Avatarista. Mä näin sen vasta ihan pari viikkoa sitten, mä tykkäsin siitä todella siitä sen visuaalisuudesta, kuinka kaunis elokuva. Se on ihan uskomattoman kaunis. Juonesta, tarinasta nyt voidaan olla montaa mieltä, semmoista peruskeskitason kamaa mun mielestä. Mutta se, miten se elokuva on tehty niin kuin teknisesti ja muuten, niin onhan se niin kuin taidon näyte. Et mä en voi käsittää, että Cameron ei ole parhaan ohjaajan ehdokas listassa mukana. Sen sijaan Avatar elokuvana on. Et se on kyllä mun mielestä vähän erikoinen jako. Et Cameron... se on just toi, mitä Ossi sanoi, että siellä on 5 ehdokkuuta, mutta 10 parhaan elokuvan. Että... Niin kai. Cameron hallitsee täydellisesti sen oman niin kuin, leiviskänsä. Et häneltä on nähty tämän kaltaisia elokuvia iät ja ajat, ja aika usein ne vielä sijoittuu veteen, jos ajatellaan niin kuin Titanicia ja Abyssia, ja näin nyt kahta Avataria, ja montako niitä on vielä tulossakaan. Vesiään oli tehty täysin tietokoneella käsittääkseni, ja se miltä se näytti siinä niin kuin elokuvateatterissa, kun katselin, niin se oli ihan uskomattoman taitavasti tehty sekin, että Avatar on mun mielestä hyvä elokuva. Sitten ottaa kiinni, toi oli hyvä puheenvuoro sulta, Ville, tuosta Spielbergistä. Mä ihan samaa mieltä, että se pelkkä nimi jo nostaa sen yleensä näihin ehdokasluetteluihin, että vaikka se tekisi kivistä elokuvan, niin se varmaan olisi silti vähintään kahdessa Oscar-kategoriassa ehdokkaana. Hänellä on huikea ura, mä just tänään kattelin viimeksi sitä, että vuodesta 1972 asti. Aivan mieletön lista. Ja itse asiassa mut yllätti, kun mä katsoin, että se on kuitenkin vain 3 Oscaria voittanut, mutta sitten taas miettii, että mistä elokuvista, että Schindlerin listassa 2 ja sitten Private Ryanista, Pelastakaa sotamies Ryanista se 1. Mutta olisin kuitenkin uskonut, että enemmänkin olisi. Ja hänen niin kuin, merkityksensä koko elokuva maailmalla elokuvateollisuudella on ihan käsittämätön. Että se on ikuinen ihminen, musta tuntuu siltä. Mä oon nähnyt näistä parhaan elokuvan kategoriasta aika montakin yllättäen, ja Länsirintamalta ei mitään uutta, mun mielestä todella uskomattoman hieno elokuva. Se on todella koskettava, se on saksalaisten silmin kuvattu ensimmäiset maailmansodat, todella raaka, pysäyttävä, jopa liiallisuuksiin asti niin kuin, tämmönen niin kuin, traaginen. Monet on sanonut sitä, että se olisi voinut hieman säästää niin kuin ihmisiltä sitä tuskaa, mitä se tarjoaa, mutta mun mielestä kun ajattelee tätä maailman aikaa, niin sillä on erittäin paljon tilausta sillä elokuvalla, ja se kertoo myös siitä, millainen saksalaiset niin kuin, pikkuhiljaa niin kuin on valmiit myöskin purkaa niitä traumoja niistä maailmansodista. Et sillä mä kyllä soisin sen parhaan elokuvan Oscarin, vaikkakin siellä on yksi mun suosikeissa, ihana Maverick. Et kun Ossi sanoi, että sulla ei ole mitään niinku nostalgia niinku taustaa tai velkaa siellä takana, niin mulla taas on, että 86, kun tuli Top Gun, niin mä rakastin sitä elokuvaa. Ja tuossa Maverickissa sitten taas, kuinka taidokkaasti se kunnioittaa sitä esiteostaa
ja kuinka upeasti se on tehty. Siinä ei ole mitään huonoa siinä elokuvassa. Tom Cruise vetää elämänsä roolin myöskin, että ai mä tykkään sitä Maverickista. Täytyykin katsoa se uudestaan ihan just. Ja Everything Everywhere All at Once. Se nyt vaan kerta kaikkiaan on niin uskomattoman erikoinen ja hyvä elokuva. Kyllä tämä kategoria, tämä paras elokuva 2022 kategoria, niin se on kyllä kaikista kovin mun mielestä näistä Oscar-kategorioista. Ja siellä on monta hyvää. Enkä yhtään pysty pahakseni, niin mikä tahansa noista voittaa. Yksi asia vielä, ajatelkaa, että ruotsalaisen Östlundin, niin hänellä on niin kuin, hänen elokuvansa useammassa Oscar-kategoriassa niin kuin ehdokkaana, niin onhan se mieletön saavutus ruotsalainen, koska me suomalaiset sitä odottaessa. Mutta tämmöinen puheenvuoro mulla. Haluatteko tähän vielä sanoa jotain loppuun vai mennäänkö me vihdoinkin tähän meidän omaa luettua? Ville heiluttaa, niin mä oon pirusta. Joo, toi oli hauska, kun sanoit, että tekisi vaikka kivistäkin elokuvaa. Missä elokuvassa on kiviä? Kiviset ja soraset vai? Ei, kun tietysti... Ei, vaan missä näissä, niin, missä näissä ehdokas elokuvissa? Missä on kiviä? Missä on kiviä? Niin, no, ainakin Everywhere, joo, siinä kyllä. On ne kaksi kiveä juttuja. Kyllä, että jos tekisi kivistäkin elokuvaa, niin se on nyt täällä listalla, että ei pidä niinku... Niinku, et ei, se on just teistä taitonsa kullakin, että no niinpä, se on ihan et näillä mennään. Joo. Ei ollut muuta, paitsi että niin oltiinko me seuraavaksi menossa sinne niin kuin meidän oma meidän topolle. Listaa, mutta oli tarkoitus, listaukset. Että jos joku haluaa nyt tähän jonkun ytimekkään heiton vielä sanoa, niin sanokaa, muuten mennään omalla joo, listalla. Joo, kyllä minulla oli ihan oikea, toi oli vaan hauska toi kivistäkin. Me muistan, että kun ennen kuin nämä julkistettiin, niin minulla oli mielessä just semmoinen, että hitsi, että Jamie Lee Curtis tulee saamaan Oscar-ehdokkuuden tuosta Everything, kaikkialla yhtä aikaa elokuvasta. Ja sitten me mietin, että hitsi, jos se saa, mutta kukaan muu ei saa, niin se tulisi olemaan kaikista niin kuin kovin niin kuin, lyöntimahaa. Koska se olisi just se niin kaavamainen, että se just se ainut valkoihoinen näyttelijä saa sen koko, vaikka kaikki muut on vähintään yhtä hyviä, ellei jopa niin kuin parempia tai merkittävämmässä osassa, että tämä on just tämä, mutta siellähän se Jamie Lee Curtiskin on. Ja sitten tietysti halusin vielä nostaa esille toi Ke Huy Quanin kanssa, että hänhän tulee, se on niin kuin ehkä selkein, että hän tulee voittamaan sen parhaan sivuosa Oscarin sieltä kyllä, että kyllä. Ja hauskaa sinällä, että hän on just vanhan kollegansa Brendan Fraserin ja vanhan kollegansa Steven Spielbergin kanssa siellä. Kaikki on niin kuin ehdolla, että huikea tämmöinen pieni luokkakokous sinne, vaikka itse sanonkin kyllä. Mutta onko muilla mitään noista muista kategoriasta nopeasti heittää ennen kuin mennään sinne top kolmoseen? Joo, mä voin myös kompata että Kihi vaan niin kuin ehdottomasti tulee ansaitusti voittamaan tämän ja mutta se on kova kategoria. Siinä oli myös tuosta Banshees of Inisherinista nuo Brendan Gleeson ja tämä Barry Keoghan. Molemmat oli loistavia. Ja sitten mä olin tosi iloinen siitä, että Brian Tyree Henry sai ehdokkuuden Causewaysta. Se on tämmöinen tosi kiva pieni elokuva, joka löytyy Apple TV Plusasta. Se on sellainen performanssi, mitä ei aina niin helpolla huomioida, koska hän on niin hillitty näyttelijänä. Hän ei tee hirveän harvoin niin kuin mitään semmoisia huutokohtauksia tai tällaisia. Hän on hyvin semmoinen rauhallinen aine. Mutta sitten hänellä on joku semmoinen ihana presenssi, jota mä aivan rakastan. Ja mä oon niin iloinen, että hän sai ehdokkuuden. Mm. Vaikkakin tänä vuonna se nyt meneekin Huy Quanille, se on vaan fakta. Se on just se narratiivi. Narratiivilla viedään helposti se on. Mutta hänen puolestaan pitää olla vaan iloinen, että tietysti se, kenen vuosi se niin sanotusti on. Että mä vaan toivon, että hänenkin tapauksessaan just isä, että jos ja kun se voitto sieltä tulee, että Hollywood ei vaan niin kuin häntä unohda, vaan niin kuin just tarjoa rooleja. Ja tietysti sekin, että niin kuin elokuvatekijät ja käsikirjoittajat, niin kuin, että hänellä niin kuin osattaisi tehdä jotain, koska sitten se on se, että laitetaan vaan Marvel-leffoihin, niin sekin on vähän sitten jotenkin surullista, että sitten pari leffaa tulee ja sitten se niin kuin vaan hipuu uudestaan. Että tavallaan niin kuin toivoisi, että sitä niin kuin näyttelijää, niin kuin persoonaa ja sitä, niin kuin, että mihin hän pystyy, niin sitä niin kuin hyödynnettäisiin enemmän. Semmoinen
heitto vielä nopeasti itseltä, huomasin tuossa, kun oli paras alkuperäinen laulu, niin siellä on Naatu Naatu tuosta intialaisesta RRR-elokuvasta, niin me kyllä toivoisin, että toi olisi niin huikeet, jos Naatu Naatu voittaisi. Jep, kyllä, siis aivan RRR. Kyllä. Jep, ja siinä on myös tämä sääli, että sehän ei saanut tuota kansainvälisen elokuvan ehdokkuutta, koska siinähän valtiotana päättää, minkä elokuvan lähettää, ja Intia lähetti tuon viimeisen elokuvanäytöksen, joka on kaunis elokuva, mutta ei se niin, RRR on jotain ihan muuta ja upeaa, että niin. Mut siis mietti, että siinä olisi niinku tämmöinen niinku ihan multihuipentuna, että olisi Top Gunia ja RRR, ja sitten olisi tosiaan toi Avatar ja Elvis ja näitä kaikkea, mutta joo, kyllä. Selvä. Kyllä. Loistavaa. Nyt me mennään eteenpäin ja nythän me aletaan rummuttaa sitten omia valintoja. Ja Ossi, sä saat luvan nyt aloittaa. Sulla on siellä kolmanneksi paras elokuva vuodelta 2022. Ole hyvä. Joo, mä nyt sanon heti alkuun, että tämä ränkkäys nyt on vähän sellainen, niin kuin, ei kannata ottaa liian tosissaan mun puolesta ainakaan, että nämä on kaikki vahvoja niin kuin suosituksia, katsokaa nämä kaikki elokuvat, että varmasti mielenkiintoisia. Ja tämä myös muiden puolesta ilman, että mä tiedän, että mitä te tulette suosittelemaan. Että. Mutta ensimmäisenä mä mainitsen kotimaisen kauhuelokuvan Pahan hautoja, Hanna Bergholmin ohjaama. Siis mulla ei ollut hirveästi kotimaisesta kauhusta kokemusta ennen tätä, ja mä olin ymmärtänyt, että se ei välttämättä ole mikään maailman laadukkain genre, mutta siis tämä iski jotenkin todella lujaa muhun. Se oli aivan ihastuttavaa nähdä, miten tässä oli ymmärretty, että kauhu ei ole pelkästään sellaista säikyttelyä, vaan siinä on oikeasti sanomaa. Se puhuu todella kauniisti niin kuin tällaisesta, miten se nyt sanoisi, tällaisesta, kun vanhemmat tavallaan pahoinpitelee henkisesti lapsiaan ja millaista se trauma aiheuttaa. Siinä on aivan huikea tämä nämä tehosteet, mitkä on rakennettu, se nukke, joka on siinä tällainen lintuhirviö, joka sieltä munasta kuoriutuu, ja todella niin kuin jännittävä ja upea kokemus. Se oli hienoa, että niin kuin, täältä kotimaasta löytyi tällainen helmi. Loistava puheenvuoro. Mä voin jatkaa tuohon Ossin perään, koska myös minulla oli kolmanneksi Pahan hautoja. Nice. Mä olin ihan varma, että sitä ei kukaan valitse, ja siksi mä ajattelin, että nyt otetaan Pahan hauta. Ja se on äärimmäisen hieno elokuva. Mulla oli kunnia haastatella Anna Bergholmia tässä taannoin, ja senkin takia halusin nostaa sen tähän listalle. Enkä tietenkään vähiten sen takia, että se on suomalainen, ja enkä vähiten sen takia, että se on myöskin kauhuelokuva, tai se on tämmöinen pimeän psykologisen niin kuin, draaman tai jännityksen niin kuin, siihen genreeseen sopiva. Se on todella laadukkaasti tehty, sinne huikeat näyttelijät, tosiaan Siili Solalinna. Hänhän tuli aivan niin kuin tuolta puskista, ettei ollut aiempaa kokemusta, jos oikein muistan. Ja sitten millainen se, mikä se oli se Heikkilä, se joka sitä perheen äitiä näytteli, niin hän vetää kyllä kans kylmäävän roolin. On siis aivan huikea. Kyllä, teki mieli niin kuin kuristaa siinä koko elokuvan aikana häntä katsoessaan, mutta siinä on semmoista Ari Aster-maista niin kuin kulmaa siinä elokuvassa, että se niin kuin vangitsee puoleensa, että minäkin kauhun ystävänä niin olen nähnyt liikaa semmoisia aivan surkeita tai sitten keskitason kauhuelokuvia, mutta tämä kuuluu onneksi niiden timanttien joukkoon, että senkin takia oli niinku todella iloinen yllätys. Tuskin muuta odottaa, mitä se Rautsi ja Bergholm tekee sitten jatkossa, että niitä odottaen, mutta myös minun mielestäni vuoden 2022 kolmanneksi paras elokuva. Otetaanko sitten Jyri vaikka sun? No niin, eli kauhulla jatketaan minullakin täällä näin. Ja tämä oli itselle todella iso yllätys siinä mielessä, että minä en edes ottanut täältä mitään. Ja samanlaisia fiiliksejä itselle tuli niin kuin Hereditarista aikoinaan, kun mietin sen näin. Se oli ihan kauhean se ensimmäinen kerta, siis se oli niin efektiivinen, mutta siis todella hieno. Mutta siis nyt puhun Smile-elokuvasta, mikä on monen mielestä hyvin geneerinen ja ennalta arvattava tällainen, mutta jostain syystä se
se toimi niin hemmetin hyvin minulle oikein siellä, kun me leffas kävin katsomassa. Ja siinä varsinkin se kuvaus on todella upeasti toteutettu. Ja sitten se ääniraita siellä, niin siinä soitetaan jatkuvasti vääriä sointuja, sellaisia, mitkä ärsyttää sitä katsojaa. Ja se alkaa ahistaa pikkuhiljaa, sitten alkaa soittaa vielä enemmän päihen perseelle. Niin se sellainen niin kuin käy tolleen, niin kuin korvien kautta ja kaikki ytimi menee sellainen, että se ahistaa enemmän ja enemmän. Ja myös se oli vaan niin upea kokemus sellainen leffassa. Ja tosiaan niille kaikille, ketkä katsotte sen, niin äänet hyvät, kuulokkeet tai sitten kotiteatteri. Älkää pilatko elokuvaa katsomalla pelkällä TV:n äänillä tai tällaisilla näin. Että... Puhelimen äänillä. Niin, tai puhelimen. Herra Jumala. Mutta se oli mun kolmanneksi paras viime vuodelta. Että... Tosi mielenkiintoinen nosto ja mä haluan tuohon mainita, että kauhuelokuvissa ääniraita on muuten pirun tärkeä. On. Ja sitä harvemmin tulee kuitenkaan mainittua, että hyvä kun sanoit tuon noin. Kyllä. Joo, ehdottomasti. Ja on mun katselulistalla ollut, roikkunut jo pitkään ja siitä on tullut niin paljon suosituksia, että nyt täytyy kyllä pistää vuokrat ensin vaikka tänä illalla jo. Ja sitten vielä tähän mainitsin, että tosiaan varmaan moni tekee sen virheen, että ne katsoo yöllä. Ja sitten pienillä volumeilla kauhua, niin toki siellä on se kuvapuoli, mutta kun se on puoli ruokaa vaan siitä, niin siitä annoksesta yleensä. Kyllä, kyllä. Että niin kuin tässä Smilessakin, niin se onhan se, ei se mitään uusia juttuja tavallaan tuo se, mutta se audiovisuaalinen kokonaisuus. Ja tietysti siinä ehkä se minulla omalla osalla, kun minä olen vähän yliherkkä äänille ja tällaiselle näin, niin se edesauttoi sitä kokemusta, että se teki siitä paremman. Kyllä. Hienoa. No mitäs Ville, jatkaako sinäkin kauhuelokuvan? No minä voisin jatkaa. Minulla on itse asiassa, kun minä en oikein näitä niin kuin just, top kolmosia silleen, niin kuin oikein osaa haluaa pysty tekemään, koska just kaikki on just niin kuin samalla viivalla jotenkin näen, että miten sitä niin kuin laittaa toi tuohon. Vähän ärsyttää itseään, mutta me laitoin nämä kaikki aukkosjärjestykseen, eli käänteisessä aukkosjärjestyksessä voisin nämä niin kuin tässä aloittaa, niin kuin, että niin kuin ökkösistä aakkosiin sitten. Mutta tuohon äänihommaan, niin ihan, jos yhtään kantti kestää, niin VHS:ltä Stanley Kubrickin Hohto, ei voi muuta kuin, se on jotain ihan huikeaa näissä kauhuelokuvien ääniraitoja mietitään. Se tulee ihan eri tavalla kuin nykynäissä leffoissa, mutta ei siitä sen enempää. Jordan Peele teki pienen elokuvan Nope, ja me sanon, että se on niin kuin teatterikokemuksena. En valitettavasti IMAXissa nähnyt. Täällä takapitäjällä ei ole mitään IMAX-teattereita, mutta tuon olisi ehkä voinut jopa käydä katsomassa, kun IMAX-kameralla oli kuvattu, mutta siis mekin on vähän, siis kauhusta just sen verran, että semmoinen perussäikyttelykauhu ei itseä niin kuin oikeastaan kiinnosta, että enemmänkin just tykkään siitä, että siinä on joku semmoinen ajatus taustalla, tai että siinä on joku semmoinen vähän niin kuin uusi tulokulma, tai että niin kuin ohjaajalla pitää olla se visio, ja Peele on ohjaaja, jolla on visio, ja tämä oli vaikka, niin kuin tässä oli just tappaja haita, ja taivaalla oleva tappaja haita, ja näin poispäin, mutta jotenkin tässä oli niin kuin, tosi paljon ihmettelin sitä, että miksi ihmeessä tämä ei muka saanut yhtään mitään ehdokkuuksia. Esimerkiksi niin kuin pelkästään kuvauksesta olisi voinut laittaa tuolle Nopeille. Minun piti itse asiassa niin kuin tarkistaakin, että onko nyt katsonut ihan oikein, että siellä niin kuin, että kuvaissa niin kuin ja näin poispäin. Mutta ei tosiaan ollut. Niin koska siis niin kuin teatterikokemuksena tämä ahisti minut ihan suunnattomasti. Siis tämä oli niin eksistentiaalinen kauheus ja jotenkin niin semmoinen niin kriittinen katsaus Hollywoodiin. Ehkä sen takia tämä ei saanut mitään ehdokkuuksia, koska tämä on niin kriittinen siitä Hollywoodin siitä, ja yleensäkin meidän niin kuin tarpeesta saada spektaakkelia elämään ja miten se niin kuin spektaakkeli sit lopulta tulee syömään meidät elävältä tai koitumaan jonkinlaiseksi niin kuin kohtaloksi sen niin kuin hakeminen ja etsiminen ja näin, niin se on, ja just tämä niinku
Afrikan tai mikä afroamerikkalaisten siis niin kuin näiden näyttelijöiden ja niin kuin tausta niin kuin stunttimiesten ja muiden niin kuin rooli ja niin kuin paikka siinä populaarikulttuurissa ja tämmöisessä yleisessä elokuvakaanonissa, niin sitä hyvin kommentoi. Tykkäsin todella kovasti, todella vaikuttavaa ja siis ihan niin kuin olin niin kuin rystyset valkoisena siellä teatterissa. Hyvä nosto. Tykkään myöskin itse todella paljon tuosta Nopeista. Mä kattelin, ei siitä montaa viikkoa ole. Se jäi silloin harmittavasti elokuvissa kokematta, minkä mä tajusin sitten, kun mä katsoin sitä tihdutin tuosta televisioruudulta. Että jaha, taas yksi sellainen, se puolet, olisi ehdottomasti joo, pitänyt nähdä. Puolet oli siinä, että se oli oikeasti se iso. Kyllä. Mutta pitäisi käydä enemmän teatterissa kyllä. Kyllä, aina, mutta kun vaan pääsisi. Mutta Piilistä sä sanoit niin osuvasti, että hänellä on aina visio. Hänellä on myöskin se oma niin kuin näkyvä kädenjälki, että melkein tietää, että on Piilin elokuva, vaikka ei tietäisikään. Eli no, ei hänellä montaa niitä vielä ole, mutta jos ajattelet Get Outista Assiin ja nyt tämä, onko tämä nyt sitten kolmas? Kolmas. Mutta kaikki ne tavallaan niin kuin on hyvin tunnistettavia. Että toi Get Outista hän sai silloin. Vai oliko se parhaan elokuvan Oscar? Käsikirjoitus. Käsikirjoitus, joo. Tämä on just tämä. Että mutta niin, kauhu, ei, niin kuin kauhu ei näissä Oscar-pöhileissä ikinä. Se on vaan se niin vieroksuttava kategoria sitten ilmeisesti sen akatemian mielestä. En ymmärrä. En minäkään, eikä kukaan meistä. Komediassa on ihan sama. Että se on niin kuin ihan täysin aliarvostettu genre näissä palkintokisoissa. Sinällään on tosi mielenkiintoista nähdä, miten tämä kaikkialla yhtäaikaisesti niin kuin tulee pärjäämään, koska sehän on niin kuin puoliksi komedia-elokuva, komedia-draama. Joo, kyllä. Näin poispäin. Mutta mennään, eteenpäin, joo. Vai Ossi, en mä halua keskeyttää. Mitä sulla oli? Joo, olin sanomassa, että mä luulen, että pikkuhiljaa alkaa näkyä tämä muutos tuolla akatemiassa, koska ne joka vuosi kuitenkin palkkaa, tai siis värvää uusia ihmisiä siihen akatemiaan, niin ehkä se pikkuhiljaa alkaa just näkyä, että siellä on tuollaisia vähän erikoisempiakin elokuvia. Hidastahan se totta kai on, mutta katsotaan sitten parinkymmenen vuoden päästä uudestaan, että missä ollaan. Mutta joo, voidaan hypätä niihin kakkosiin. No ole hyvä, jatka siitä. Kakkonen. Jaa, minä jatkan. Sinä jatka. Mulla oli pitkään sillä lailla, että mä en kattonut melkein yhtään kotimaisia elokuvia. Ja siinä mielessä on hämmennän itseäkin sillä, että mä otan toisen jo tähän esiin. Eli elokuva nimeltä Tytöt teki mun suuren vaikutuksen. Ja se on sinänsä jo hienoa, että mä oon tällainen kohta 30-kymppinen ukkeli, ja musta oli aivan huikeeta nähdä tällaisia teinien loppupuolella olevia nuoria naisia elokuvassa päätähtinä, ja seuraamassa heidän niin kuin elämäänsä, heidän ongelmia seksuaalisuuden kanssa ja perhesuhteiden kanssa. Ja siis nämä kolme päähahmoa tässä oli jotenkin niin miellyttäviä, niin mukavia, niin mielenkiintoisia, että mä vaan halusin niin kuin hengata koko päivän heidän kanssaan ja seurata sitä tavallaan meininkiä. Ja siis mä sen silloin näin pressinäytöksessä silloin keväänä, ja jotenkin se jäi niin kuin elämään mun päähän ja miettimään silleen, että vitsi, että siellä oli niin kuin hyvää aikaa, vaikka siinä oli myös paljon draamaa ja jotenkin silleen sopivan elämänmakuinen kuitenkin ja tutki just sellaisia asioita, joita ei välttämättä niin paljon puhuta vieläkään elokuvissa, esimerkiksi aseksuaalisuutta käsiteltiin ja tällä lailla, niin erittäin paljon tykkäsin kyllä siitä. Loistavaa. Itselle kuuluu kyllä ehdottoman kärkeä tuossa katselulistassa. En ole vielä valitettavasti nähnyt, mutta niin paljon kaikki kehuu, että se on kyllä ilman muuta katsottava. Ok, mites Jyri sulla? Mikäs seuraava kakkonen? Joo, eli tämä oli siinä mielessä itsellekin vähän yllätys, koska arvostan tämän henkilön musiikkihistoriaa ja urhaa ja kaikkea ja suuri vaikuttaja, mutta minä olen ikinä ollut fani. Oma äiti on kova fani, eli kyseessä on Elvis. Ja kokonaisuutena se oli minun mielestä niin hyvä oikeasti, ja Butler veti siellä niin se vei niin paljon oikeasti puolelleen siellä, vaikka se nyt totta kai niin kuin aikaisemmin, oliko se Ville, kun mainitsi, että aika geneerinen se koko kokonaisuus, mutta
sillä hetkellä, kun minä näin sen, niin se oli, se, niinku, niin. Niin, se oli minulle niinku just sillä hetkellä sopivaa, katseltavaa, ja minä nautin siitä todella paljon. Ja sitten moni on valittanut Tom Hanksi siitä tyylistä esittäessä. Minä en yhtään tiedä, minkälainen se alkuperäinen henkilö, miten se puhuu ja tälleen. Niin minusta se veti sen kanssa ihan kivasti, ja kokonaisuutena se oli... Se oli, mutta en myös uskonut, että minä tällaisen niin kuin valitsen näin korkealle oikeasti. Että minä olisin toivonut, että tässä minun listassa olisi ollut Clerks kolonen, mutta se ei ikävä kyllä päässyt ensimmäisen ja kakkosen tasolle. Niin tota, se nyt on sitten siellä jossain, mutta... Siis mikä? Clerks 3. Clerks? Joo, kyllä. Mikä joo. Se on siis suomeksi? Onko se, eikö se konttorirotat? Eikö tuota tiskirotat? Tiski, ah. Just. Joo, kyllä. Clerks, kyllä. Joo, Kevin Smithin kuuluisimpia näitä elokuvasarjoja. Nyt se on trilogia nyt, ja Clerks 3 oli viimeinen osa siitä, että me on niin erittäin kova fani sille kakkoselle, että se on yksi ehkä suosikki komedia. Ja, tota, se mutta... eka? Mitä eka? Eka on kanssa hyvin korkealla, mutta se haki vielä sitä suuntaansa, että se ei ollut siellä, että siinä on selvästi se indiemäisyys paistaa niin paljon sieltä läpi kuitenkin, mutta siis kokonaisuutena se on loistava kyllä, mutta kakkonen vei silloin ihan niin kuin sydämen, kun näin se ensimmäisen kerran. Siinä pistetään haisemaan kaiken näköisille jutuille ja se on niin räävitöntä menoa oikeasti alusta loppuun, että... Mutta tota, tosiaan se Elvis oli kuitenkin nyt oma. Joo, tässä näkyy just se, kuinka hienoa puhuu veljet elokuvista. Et se, mikä Jyrille oli niinku vuoden toisista paras elokuva, niin se oli mulle taas aika epämiellyttävä kokemus. Ja tuossa niinku, haukuin sen pystyyn sekä Butlerin että elokuvan. Et tota, tässä näkee, että meillä on eri mielisiä näkemyksiä, mutta... Parasta on kuitenkin se, että saa puhua näistä hienoista elokuvista. Okei, Ville, mikäs on sun listalla kakkonen, tai jos sä meet sitä aakkosjärjestystä, niin mikäs siellä? Aakkosjärjestystä, niin. Joo, nyt ollaan G-hen asti ollaan päästy. No okei, kyllä minä tuossa niin oikeasti mietin, että kuinka monta leffaa minulla on vielä näkemättä ja näin poispäin. Ja esimerkiksi laskinko minä Decision to Leave In, että vaikka se on viime vuoden elokuvia, mutta minä olen tämän vuoden puolella sen nähnyt, ja tota... Niin kyllä me niin oikeasti nyt rajasin sen, että mitä me on viime vuonna katsonut, ja sitten me oikeasti mietin, että hitset aika paljon on näkemättä. Niin, tämä nyt on vähän tämmöinen outo valinta siinä mielessä, että itse olisi niin ajatellut, mutta haluan nostaa esille. Sen takia otin tämän tähän. Rian Johnsonin Glass Onion. Kyllä. Jätän sen tästä niin kuin sen Netflix-otsikon sitten sanomatta, mutta Glass Onion, yes. Siis temaattisesti juuri, siis jos elokuva on just se, mikä sen otsikko kertoo, niin minun mielestä se on erittäin, erittäin onnistunut, niin kuin, ei pelkästään niin kuin käsikirjoituksen, mutta niin kuin kokonaisuuden kannalta, koska siis se, että ihmiset valittaa, katsojat valittaa, fanit valittaa, että tämä elokuva on vain tyhmä. Mutta jos se on täysin tarkoituksellisesti, siis se koko elokuvan nimi viittaa juurikin tähän, turhaan niinku spoilaamatta, mutta jos googlettaa, mitä Glass Onion tarkoittaa, se tulee sitten Beatlesin biisistä. Eli niinku on asia, jonka läpi sinä näet, mutta se on niinku siis yksinkertaisempi kuin mitä sinä niinku luulet. Niin tavallaan siis tuossa on niinku tämmöinen niinku Agatha Christie-mäinen, niin kuin käsikirjoittaminen ja elokuvan tekeminen on niin kuin ihan täysin niin kuin poissa, mutta kiitos Johnson, kun hän jaksaa tämän elokuvasarjansa kanssa tehdä ja nähdä vaivaa, koska itse sytyin tosi kovasti niin kuin näille hänen. Siis tykkäsin tosi paljon sit hänen ekastaan ja vähintään yhtä paljon tästä tokastaan, vaikka siis tosi erilainen leffa. Ja sen takia me en ymmärrä, minkä takia Netflixin pitää laittaa se, niin kuin se lisäotsikko siihen. Mutta se on tämä niinku jatko-osa. Brändi juttu just. Mutta me vihaan sitä. Me vihaan sitä Netflixiin. Ja taisi Rian Johnson vähän itsekin vihata sitä. Että joo, mutta ehkä just senkin takia jo itsekin tosi tunteellisesti suhtaudun tähän. Mutta siis just niin kuin, että kaikki niin kuin
kun Agatha Christie teki niin kuin kirjoitti näitä tarinoita, mitä nyt nykyään niin kuin kuvataan, niin kuin, että ne on niitä historiallisia murhamysteereitä, niin kuin historiallisia draamoja, joissa on se murhamysteeri, niin periaatteessa hän kirjoitti niin kuin ihan aikalaisistaan, että ne oli niin kuin ihan ajankohtaisia tekstejä, nyt me vaan niin kuin kukaan ei enää tee samanlaisia niin kuin, palapelejä, niin tavallaan sitten vaan niitä uudelleen kuvataan ja tehdään, mutta Johnson niin kuin ymmärsi tämän, ja hän on niin kova strukturalisti, eli hän ymmärtää jostain, mitä, minkälainen rakenne niissä on, ja tavallaan pystyy sen pohjalta sitten niin kuin rakentamaan näitä, niin me, niin kuin, me on ihan tota, siis me on kova Johnson-fani, ei, sille ei voi mitään, että siis pidän jopa siitä Last Jediista ja kaikista, mitä hän on tehnyt ennen sitä ja sen jälkeen ja näin poispäin. Eli jos ette pitäneet... Haluan niin. Pakko sanoa, että siis mä oon ihan samoin linjoilla, siis aivan huikea elokuva ja tuo erinomaisesti puhuit just tuosta nykyaikaisuudessa ja se, että miten hän ottaa ajankohtaisia aiheita, että ne on täynnä niin kuin nykypäivän politiikkaa, se on niin herkullista, että hän oikeasti uskaltaa ottaa kantaa ja sekin oli niin kuin, että ihan vaan vahinko, että hän sattui tekemään tämmöisestä niin kuin miljonääristä, miljardööristä planeetan rikkaimmasta kaverista, joka sitten osoittautuukin vähän erilaiseksi kuin mitä ihmiset ajattelee, niin tota, joo, ihan hassuja juttuja. Mä haluan hei, oliks hän tehnyt looperin? Looper, joo. Kyllä, looper. Yksi minun suosikkileffoja. Että... Ihan huikea. On. Yksi viimeisiä yks... Bruce Willisin tämmöisiä niin kuin, joo. Loistavia roolisuorituksia kyllä. Ai että. Mun täytyy sanoa, että mä tykkään myös Glass Onionista todella paljon ja tästä niin kuin kehitteillä olevasta elokuvasarjasta, mistä ollaan nyt nähty kaksi, niin mä tykkään kummastakin ihan pirusti. Mun mielestä tällä hetkellä niin kuin tästä niin kuin elokuvista puuttuu tai elokuva niin kuin genrestä puuttuu tämän kaltainen niin kuin salapoliisi, mysteeri, Sherlock Holmes-mainen, Agatha Christie-mainen niin kuin juttu. Ja mä rakastan, mä niin kuin niin toivotan sen tervetulleeksi, että okei, toi on toi Kenneth Branagh nyt sitten uudelleen lämmittänyt näitä Christien vanhoja klassikoita, ja mä en oikein niistä lämmennyt kauheasti. On ne nyt no kun ihan ne on niitä samoja vanhoja tarinoita. No niin, no, ne on nähty niin kun... ja ne tiedetään, miten jos on käy, nähnyt Sidney Lumeen idän pikajunan arvotuksen, niin ei siitä voi enää pistää paremmaksi. Aivan. Että muuta, kuin, että, muuta kuin, että pistetään Johnny Depp sinne ja näin. Ja... Niin. Kun... Sen takiakin tämä tota, Knives Out Mystery homma ja siis Glass Union. Se sanoi, että ihan tällä. Mutta että senkin takia tämä on niin hyvä, kun tämmöinen on tullut, ja toivottavasti ne on yhtä laadukkaat, mitä jatkossakin nähdään, ja Daniel Craig ei mennyt kauan, niin hän hyppäsi yhtä legendaarisen tyypin saappaisiin, mitä James Bondista, että tota, ihan varmaan nämä tulee olemaan suosittuja jatkossakin. Että hyvän ostoville, loistavaa. Toivotaan. Mikäs sä siun, sanoit se jo siun? En sano. Tämä oli mulle ehkä kaikista vaikein tämä kakkonen, eli toi... Sama. Mulla niin kuin pyöri tässä monta, mulla pyöri Wakanda Forever, joka oli vaan huikein loistava, ihana elokuva, koskettava, kaunis. Sitten tota, The Northman, Eggersin The Northman, jota mä en voi käsittää, että se ei ollut missään Oscar-kategoriassa ehdokkaana, ei kuvauksesta, helposti ei mistään. Helposti ymmärrettävä, liian väkivaltainen. Voi olla, mutta... Ei minusta. Tota, joka tapauksessa mun piti oikein tarkistaa, että oliko se 2022 tehty, kun se ei oikeasti ollut näissä missään. Joka tapauksessa mä rakastan sitä tarinaa, mä rakastan Eggersin tyyliä tehdä noita elokuvia. Ne on rajuja, mutta ei ne niin kuin meikäläistä sillä tavalla niin kuin pysäytä tai sillä tavalla, niin kuin, että menisi siihen makaaperiuden puolelle, ei missään tapauksessa. Niin, se on sellainen... Sellainen niin kuin kulma hänen tyylinsä tehdä, mikä niin kuin vetoo kyllä minuun ihan täydellisesti. Ja tota, kukapa nyt ei tykkäisi viikinkihurjista. Mm-hmm. Kun, niin kuin, kun ajattelee jotain viikinkisaakaa, niin se on mulle vielä henkilökohtaisesti sellainen erittäin suuri mielenkiinnon aihe, että Vikings-televisiosarja sai mut aikoinaan innostua ja tutkailin niiden historiaa ja kaikkea. Ja tota, tykkäsin pirusti Northmanista, mutta se mun... Kakkonen ei ole Northman, vaan se on top
Gun Maverick. Eli se, mistä äsken puhuttiin, niin kaikki tämä nostalgisuus, kaikki tämä vauhdikkuus, miten se on tehty, se elokuva kuvattu. Se on vaan kieltä kaikki. Musiikki. Siis ensimmäisessä otoksessa... Editointi. Kyllä, ensimmäisestä otoksesta lähtien käynnistyy Danger Zone hiukan uudelleen niin kuin tavallaan sovitettuna, niin jestas, mä nousin jo heti ensimmäisen 10 sekunnin aikana siitä teatterin niin kuin penkistä. Et se oli vaan keltä kaikkea mulle niin kuin täydellinen elokuva, että nostan sen kakkoseksi ehdottomasti. Se on kyllä. Mie sen verran sanon ihan vaan just senkin vuoksi, että kun en tiedä mitä muilta on tulossa sitten niin kuin seuraavaksi, niin tähän Top Gun Maverickiin nyt sen verran, että jos joku pitää sitä oikeasti, niin kuin, että se on ihan ok, tai huono elokuva, tai niin kuin mitään niin kuin täydellisyyttä hipovasta niin kuin alempana, katsokaa se baarikohtaus. Eli kun ensimmäisen kerran Tomppa menee sinne baariin, ja sinne tulee sitten nämä kaikki Miles Tellerit ja kumppanit, katsokaa, miten se on rakennettu. Koska minä seuraan Chris McQuarrie, joka oli tässä niin kuin, tuottajan roolissa ja varmasti ollut niin kuin jonkinnäköisenä apukätänä, kun hän sitä kovasti niin kuin, hehkuttaa sitä kohtausta, niin se on vähintään yhtä monimutkainen kohtaus. Vaikka se niin kuin, näyttää tosi yksinkertaiselle, mutta tavallaan kun se näkee sen lopputuloksen vaan, mutta kun miettii, sitä, miten se on niin kuin, rakennettu, niin kuin, että se... miten se tilanne niin kuin editoinnin kautta liikkuu, miten se mielintila vaihtuu sen musiikkivalinnan jukeboxin välityksellä ja näin poispäin. Kattokaa se uudestaan tästä näkökulmasta ja sitten tulkaa valittaa, että ei ole vuoden parhaita elokuvia tai Oscari ei ole todellakaan niin kuin, ehdokkuuttaan ei ole ansainnut. Että se on niin kuin Se on erittäin upeasti tehty elokuva, ja se olisi vielä hienompi, jos mä oikeasti tuntisin jotain sen aikana. Se on hyvä heitto. Itse kullakin mikä sytyttää. Se on niin kuin täyttä viihdettä, en mä kiellä missään nimessä. Se on kyllä. Okei, ihmiset. Nyt pientä rumpujen pärinää. Me lähdetään nyt siihen voittajakategoriaan ja nyt mennään ihan samassa järjestyksessä, että Ossi, mä kysyn sulta, mikä on sun mielestä vuoden 2022 paras elokuva? No sehän on 11 Oscarin ehdokas Everything Everywhere All at Once. Siis siinä elokuvassa on kaikkea kaikkialla ja yhtä samaan aikaan. Niin. Joten siis... Mä menin katsomaan sitä, siinä oli kovaa hype ja sitten mä olin silleen, että okei, tää näyttää tosi siistiä. Sitten mä vaan katsoin sitä silleen ihan onnessani koko sen yli 2 tuntia, mitä se kestää. Koko ajan tuli ruudulle toinen toistaan päättyvämpiä asioita, siis kivet mainittiin aiemmin. Siellä oli nakkisormia, siellä oli niin kaiken maailman, siellä oli huikeita kungfu-kohtauksia. Siis tää kiihui vaan, kun se heluttelee sitä mahalaukkuaan ja... sitten näitä multiversumista haetaan erilaisia kykyjä, sitten mennään niihin multiversumiin, on kaikki erilaisia elokuvia, siellä on Ratatouille-parodia, siellä on In the Mood for Love-tyylinen keskustelu, ja siis se on niin sekava tavallaan, tai sen pitäisi olla sekava, mutta kun se ei ole, kun se on jotenkin niin nätisti laitettu pakettiin, että sä ymmärrät koko ajan, missä mennään, ja että siellä kaiken ytimessä on kuitenkin tämä tarina tästä Michelle Yeohn hahmosta, tästä äidistä ja hänen tyttärestään ja hänen miehestään ja tästä perheestä, ja sitten niinku siis siinä lopussa mä nauroin ja itkin samaan aikaan ilman, että kumpikaan näistä tunteista tuntui falskilta, ja se oli jotenkin niin niinku huikea saavutus, että en voi muuta sanoa kuin ylistäviä sanoja kyllä ja kaikki palkinnot sille kaikkialta ja nyt. Kaikki 11. Kaikki 11, mikä kyllä ettei. Kyllähän se olisi aika hurjaa, jos toi vetäisi kaikki niin kuin pöydän tyyliksi. Olisi se oikeasti. Mutta toisaalta se ei kyllä mahdollista, sanoa, koska siellä on niin samassa kaikkea, kaikkea, koska sillä on 2 ehdokkuutta tuossa parhaan sivuosan. Niin mutta niin, Stephanie Hsu ja sitten tämä... Jamie Lee Curtis molemmat kyllä ansaitsivat ehdokkuudet ehdottomasti. Ja kyllä siis niin kuin huikea comeback kiihui Kwanilta. Ja se, että Michelle Yeoh pitkän uransa jälkeen vihdoin saa sitä ansaitsemansa suosiota. Ja
kaikki uudet mahdollisuudet, mitä tämä tuo näille näyttelijöille, mitä tämä tuo Danieleille mahdollisuuksia. Tämä on vasta heidän toinen pitkä elokuvansa. Ensimmäinenkin oli todella hauska, mutta tämä oli jotenkin aivan uskomaton. Ja ei riitä sanat kuvaamaan. Mulla on mun kanavalla arvostelu. Kattokaa sieltä lisää. Hyvä. Okei, Jyri, sun valinta vuoden 2022 parhaaksi elokuvaksi. Joo, eli tämä on vielä enemmän niin kuin haettu sieltä niin, että mitä minä olisin ikinä uskonut, että mitä minä laitan vuoden parhaaksi, koska tällainen macho-olumeininki ei yleensä kiinnosta. Hävittäjät ei kiinnosta yhtään. Minulla on, tai ei oikeastaan nostalgiaa, ensimmäisen elokuvaa. Minä olin nähnyt sen 80-luvun lopulla tai 90-luvun alussa. Ja sitten katoin uudestaan vasta samana päivänä, kun menin Maverickin katsomaan. Silloin aamulla katoin eka osa ja ei se oikeastaan sellainen ihan ok, hauska, hyvä tarina. Sellainen 3,5 ehkä, mutta sitten menin illalla katsomaan veljen kanssa tuon Maverickin. Ja en mieti, mikä hemmetti siinä oli, mutta siis se oli alusta loppuun niin sellainen kokemus. Elokuvateatterin kokemus sellainen huikea, niin kuin pitäisi ollakin, että tämä niin laittoi koko sopan itseltä ihan sekaisin, että paras elokuva on mukaan tällainen, mistä en niin oikeastaan näistä teemoista hirveästi välitä. Mutta en tiedä, siinä oli vaan kaikki tehty niin sellainen, niin kuin Ville tuossa mainitsi, että ehkä se on alitajuisesti sitten siellä kantanut niitä kaikki teemat siellä ja ne, miten se on kuvattu ja editoitu ja kaikki tällaiset näin. Et juonikin tässä oli jopa parempi kuin ensimmäisessä vähän se. No olisi vissiin jotain juonta, mutta jotenkin se vaan oli siis niin upea se kokemus. Hieno puheenvuoro. Sen takia se sai ykköspaikan nyt. Kyllä. Elokuva, joka pelasti käytännössä elokuvateatteriketjun. Niin. Näin Spielberg sanoi Tompalle, kun heillä oli tuossa joku juttu, missä näkivät, niin kyllä se ihan ansaittu on. No joo, tämä olikin kiva tämmöinen ohjeistieto. Hyvä. Ville, mikä on sun Aakkosten ensimmäinen kirja? No se voi aika hyvin arvata, mutta se on just se, kun niin kuin kovin under, se on just silleen, että miettii näitä kaupallisuutta, että kaupallisuus ja elokuvat, niin sitä niin kuin moni niin kuin varmasti ajattelee, että jos niin kuin elokuva menestyy, niin sen on pakko olla huono, koska se on kaupallinen elokuva, mutta sen sijaan just, että jos sä oot paras tekemään sitä, mitä sä teet, ja se menestyy, niin mikä siinä sitten olisi sitten, minkä takia se olisi itsessään, se menestyminen teki sitä huonoksi, koska minulle itse henkilökohtaisesti, siis Top Gun Maverick oli tosi hyvä teatterikokemus. Minä tykkään siitä leffasta tosi paljon. Minä tykkään, siis se Jyri mainitsi tuosta machoilusta, niin ei se mikään Vin Diesel, Dave, Dwayne Johnson elokuva kuitenkaan ollut. Et siinä oli niin. Kuitenkin se ihan selkeä semmoinen niin kuin pehmeys ja just se Val Kilmerin ja Tom Cruisen välinen kohtaus on oli siis ihan huikee. Siis Val Kilmer, me rakastan Val Kilmeria, me rakastan Tom Cruisea, me en tiedä mikä siinä on. Siis mut Tomppa vaan niin kuin on semmoinen tyyppi, vaikka hänellä on se outo puolensa, niin kyllä me häntä niin kuin arvostan tosi paljon siinä, niin kuin, että miten paljon hän rakastaa elokuvia. Mm. Et se, kannattaa katsoa semmoinen, tai kuunnella semmoinen podcast kuin Light the Fuse. Niillä on 200 jakso, tuli tuossa joku aika sitten ulos. Siinä on Tom Cruise yllätysvieraana. Ja miten hän puhuu siitä omasta työstään ja niistä ohjaajista, kenen kanssa hän on tehnyt töitä. Niin oikeasti se on tosi, tosi niin kuin inspiroiva, miten se kaveri puhuu. Mutta minun ykkösleffa. Me oikeasti tyypit itkin tämän leffan aikana. Avatar The Way of Water. Siis niin kuin me tiedän, että ihmiset valittaa siitä, että tämä on tosi pitkä elokuva. Tämä on täysin niin kuin tietokoneella tehty. Tämä on jatko-osa elokuvalle, jota kukaan ei muista. Tämä on niin kuin James Cameron on käyttänyt tähän elokuvasarjaan enemmän aikaa kuin mihinkään muuhun, mitä hän on aikaisemmin tehnyt. Mutta minun mielestä siis tässä vaan niin kuin tulee se, että miten vaikea
meidän on niin kuin katsojina hyväksyä näitä tällaisia niin kuin vaikeita teemoja, joita oikeasti niin kuin meidän ihmisten niin kuin luontosuhde ja miten me ymmärretään niin kuin tämmöinen eläinten niin kuin hyväksikäyttö, väärinkäyttö ja luonnonsuojelu ja muut, että kyllä se Cameron oikeasti on jollain niin kuin asialla, että katoin uudestaan ekan Avatarin pitkästä aikaa ja itse asiassa siitä on tekstitulosta, en tiedä milloin tämä tulee pihalle, mutta uskoisin, että episodissa on tämän ilmestymisen aikoihin analyysiä siitä, että miksi ensimmäinen Avatar on oikeasti niin hyvä kuin se lopulta, miten hyvin se sitten menestyikin. Mutta tota, jos kuitenkin niin kun katsoo tuota Avataria, niin siinä ei oikeastaan itse asiassa ole mitään turhaa, vaikka se on niin pitkä, mutta se oikeasti tuntuu lyhyemmältä kuin mikä se on. Siis on monia leffoja, mitkä, tai vaikka TV-sarjoja, mitä nykyään niin kuin tulee, että ne että tavallaan tuntuu pidemmiltä joku yksi tunti, että se tuntuu niin kuin 1,5 tunnilta tai on 2 tuntia leffoja, mitkä tuntuu 3 tuntisilta, mutta tämä leffa oikeasti tuntuu 2,5 tuntiselta, 2 tuntiselta. Että siinä niin kuin oikeasti oli koko ajan niin kuin juoni meni eteenpäin, tai siinä niin kuin alustettiin jotain asiaa, mikä sitten loppujen lopuksi tulee niin kuin tärkeäksi. Ja sitten tavallaan siinä kuitenkin niin kuin oli vielä itse asiassa, siis minun mielestä tämä on parempi elokuva kuin se alkuperäinen, koska tässä niin kuin, siis ensimmäisessä oli se puuhomma, että se puu kaadettiin ja se oli tosi surullista, mutta tässä niin kuin menee entistä, niin kuin Cameron on selkeästi niin kuin miettinyt tätä asiaa, koska tässä on periaatteessa sama kaava, mutta minun mielestä tässä vaan niin kuin toimii paremmin, plus hän on lisännyt sen perheteeman tähän, mikä on hänen näissä monissa elokuvissa, kuten Terminator 2 ja Aliensissa on vähän niin kuin se uusioperhejuttu, niin jotenkin kun Cameron pistää perheen ja laitetaan vielä se vesielementti siihen, uppoava laiva, niin pum, täydellinen elokuva. Et me on siis ihan nyt tässä vasta viime vuosina osannut arvostaa James Cameronia ja hänen tapaansa tehdä. Et esimerkiksi niin kuin Titanic ihan selkeästi yksi kaikkien aikojen parhaista elokuvista niin kuin ikinä. Ei se oma niin kuin semmoinen lemppari ole, mutta jos se tulisi telkkarista, niin ihan varmasti katsoisin niin kuin alusta loppuun. Sama juttu tässä Avatarissa. Ja tota, harmittaa, että en ole vielä ehtinyt uudestaan käydä katsomassa sitä. Tota. Mutta siis ihan niin kuin itkin parinkin kertaa siihen leffassa. Mutta ymmärrän, että tässäkin on just se, että miten vahvasti siihen tarinaan niin kuin samastuu ja näin. Mutta se, että tällaista niin kuin blockbuster-elokuvan tekemisen ja vielä tämmöistä niin kuin, tällaisia niin kuin arvoja, tai siis miten minä sanoisin, sori, tosi pitkä vastaus tai tähän näin, mutta tota, periaatteessa se, että tällaista niin kuin, näin taidokasta elokuvaa, vähän niin kuin Top Gun Maverick, että sitä niin kuin mollataan, niin minä en vaan niin kuin ymmärrä. Tietenkin minä ymmärrän, että siinä on se vastareaktio, että menestyy ja on niin kuin tämmöisen jatko-osa ja näin poispäin, että halutaan niitä pienemmän budjettiin niin kuin aitoa sitä niin kuin taiteellisuutta ja näin hakea, mutta ei se, siis siinä niin kuin viihdyttämisessä on, se on yllättävän vaikea, yrittäkää itse tehdä perässä. Tämä oli minun James Cameron Avatar-saarna. Tämä on pitkään aikaa pulpunut tuolla mielessä, niin nyt piti teille tämä purkaa. Kiitos, että jaksoitte. Tulee kuunnella sellaisia fiilis, että pitäisi varmaan just katsoa ne leffat. Että. Mulla on vielä molemmat näkemättä. Okei, no sulla mutta, on paljon hienoja hetkiä. Suosittelen. Kyllä, suosittelen. Joo, Ville kyllä tyhjensi pajatsu aika hyvin, että mä tykkäsin kans Avatarista todella paljon, mä pidän sitä itsekin parempana kuin ykköstä, että jotenkin se vesielementti vielä vangitsi, että paljonkohan niin kuin etelänmatkoja myytiin sen elokuvan jälkeen, ne on uskomattoman kauniita ne vesikohtaukset, ne sukeltamiset ja muut, kyllä tykkään kans siitä, että ilman muuta plus, suositukset. Sanon vielä sen, että siinä se niin kuin pahishommakin oli, niin kuin, että siinä ykkösessä se Quaritch-hahmo oli ihan just semmoinen aika niin kuin sarjakuvamainenkin, ja tässä niin kuin tuotiin ihan niin kuin uutta ulottuvuutta omasta mielestä siihen niin kuin tämän Spider-lapsen kautta. Että siis, niin kuin, siis tämä on varmaan nyt tällä hetkellä oma, jos nyt oletetaan, että tästä ne muutkin osat tulevat, kun kassa kilisee, niin varmasti niin kuin tämän hetken yllättäen, siis yllätyin itsekin, että onko Avatar oikeasti mun elokuvasarjan suosikki, koska Marvel vaan niin kuin tavallaan se tuntuu, että niin tyhjältä
ja tavallaan merkityksettömältä itselle, koska just se, että siinä vaan niin kuin sitä samaa toistetaan. Okei, tässäkin toistetaan, mutta tässä on sentään se, että uskalletaan tuoda niitä asioita esille ja uskalletaan niin kuin sanoa ja nostaa tällaisia asioita, mutta just sekin, että se elokuvatekemisen taso, tehosteiden taso, että edelleen se ensimmäinen Avatar näyttää paremmalle kuin moni niin kuin nykypäivänä tehoste elokuvista, että siinä niin kuin, siis ottaen huomioon, että se on niin kuin, sekin on niin kuin lähestulkoon kokonaan melkein animoitu se elokuva, niin tosi hyvin pitää pintansa ja sama tässä. Mutta tästä ei ole sitä toista leiriä, että visuaalisesti nämä on erinomaista karkkia ja ensimmäisen osan minä vasta katsoin tässä kotona niin 3D:nä ja se oli todella upeaa oikeasti. Ja jatko-osaa en ole nähnyt 3D:nä, mutta siis olihan se, siis se oli todella ja audiovisuaalisesti upeaa. Mutta sitten se itse juoni oli, tuntui jotenkin niin toistolta tässä näin, niin kuin tässä jatko-osassa. Niin kuin, ja itselle tämä, minä en yleensä katso, että paljon kelloa, mutta kahden tunnin jälkeen minä katsoin, että ei jumalauta, tämä kestää vielä tunnin. Et, se on siis kurja. Eikä ollut mitään, mihinkään vessaa ei ollut hätää, mutta se vaan minusta tuntuu vähän liian pitkältä. Mutta kyllä mietän ilman muuta kokoelmaa hommaan ja ei se missään nimessä huono elokuva ole, mutta se ei vaan niin suuri juttu itselle ole, että hyvin viihdyttävä, kyllä. Siksi mutta meitä sitten täällä onkin neljä, että saadaan näin paljon. No. Niin, mutta siis ei tullut tunteita, siis sellainen. Että jos minulta on melkein jossain Aquamanissa, niin yhdessä kohdassa itkettää yksi kohtaus, mutta sitten tässä sitten ei tullut minkäännäköistä tunnetta. Se voi olla, että jos ajattelee noita, tai miten paljon itse niin kuin näitä niin kuin eläinsuojeluasioita tai näitä niin kuin ajattelee. Ja miten niin on sinulla lähempänä sitten tällaiset. Ajattelee, niin sit se on tietysti, että jos tämmöisiä rauhanomaisia luontokappaleita siinä pistetään lihoiksi niin sanotusti, niin tavallaan se, ja miten Cameron sitä tosi hyvin niin kuin pystyy niin kuin käyttämään, että hän saa niin kuin sen katsojan sympatian puoleen. Ja kyllä se on varmaan pari muutakin katsojaa säväyttänyt kerran. Ei tämä elokuva olisi näin kovaa pottia vetässyt, jos ei niin kuin ihmiset uudestaan kävisi sitä katsomassa. Varmaankin just tämän takia, kun siinä on se vessabreikki, niin tavallaan sitten pystyy sen ajoittamaan eri kohtaan. Mutta ei ollut kyllä minulla, kun minä kävin katsoa, ei ollut vessabreikkiä. Siis oma, kato, kun siihen, niin kuin meet ekan kerran katsomaan, niin missä kohdassa teet vessaan, niin sitten tavallaan, kun se menet toisen kerran, niin se voit käydä aikaisemmin tai myöhemmin siinä, että sinä näet sen, mitä sinä et nähnyt, niin sitten sinä saat sen koko kokemuksen. Joo. Okay. Mennään siihen, mikä on meidän viimeinen vuoden paras elokuva. Joo, elokuvien pitää herättää ihmisessä tunteita, tai ainakin minussa niiden pitää herättää jotain sellaista tunnetta, oli se sitten viha, suru, jokin vahva tunne, muuten se ei ole minkään arvoinen. Ja erityisesti vielä silloin, jos sä et odota elokuvalta kauhean paljon, ja se herättää sitten loppujen lopuksi susta tämmöiset tunteet, että kun sä lähdet elokuvista pois, niin sä joko lähdet leijuun, niin kuin aikoinaan Matrixin kohdalla, mäkin lähdin lentoon, niin kuin Neo lähtee sieltä puhelinkopista. Mä muistan sen aina, tai joku Taru Sormusten herrasta ykkösosa, jonka menin katsoa siis puoli väkisin raahattuna, ja millaisen vaikutuksen se elokuva aikoinaan teki, niin teki myöskin tämä elokuva ihan samoista lähtökohdista, että mä ajattelin, että tämä hahmo, jota tämä kyseinen elokuva niin kuin esittää, niin se on niin loppuun kulutettu, että se ei voi tarjota mitään uutta. Et siitä on aikoinaan tehty trilogia, joka on tavallaan niin kuin elämää suurempi, mikä Christopher Nolan aikoinaan teki, että sitä ei voi ylittää. Ja juman kautta Matt Reeves ylitti sen Nolanin trilogian. Eli kyseessä mun mielestä viime vuoden paras elokuva on The Batman. Tämä elokuva on niinku täydellinen kokemus, se kuvaa yön ritaria just sellaisena, kun se on mulle ollut 80-luvulta alkaen. Mä oon kasvanut Batmania lukien ja hän oli
mulle se ykkös supersankari kautta aikojen, kunnes Wolverine tuli, mutta no, ne on nyt aina ollut yhtä hyvät tai yhtä pahat. Mulla on tuolla taulukin Batmanista, Batroom, nimi viittaa siihen, että tällä hahmolla on mulle valtavan suuri arvo, ja mä vihasin 90-luvulla, 80-luvun lopulla sitä Burtonin Batman-sarjaa, ja sitten kun Nolan tuli, niin sitten taas hän herätti musta semmoisen palon uudestaan niin kuin filmatisoitua Batmania kohtaan. Mutta tämä Reevesin tekele, kun kerta kaikkialta on niin hieno, ja joku Robert Pattinson, joka mä niin kuin vielä ennen niin kuin ajattelin, että hän on ikuisesti siinä Twilight-moodissa, että ei hän sieltä pääse, ja millaisia niin kuin huimia suorituksia näyttelijänä hän on nyt sen jälkeen tehnyt, että hän on todellakin sieltä päässyt. Ja jos kysy vaan. Oletteko nähnyt Good Timein? Ei ole nähty, mutta suosittelen. Safdie-veljesten Good Time. Joo. Se on niin. Se on myös The Lighthouse. Joo, Lighthouseissa erinomainen. Mutta jos ajatellaan niin Pattinsonin roolia Batmanina, että mä sanoisin niin, että se kuka valitaan Batmanin rooliin on mulle ihan yhtä kova juttu, kun valitaan James Bondin rooli, että sitä niin kuin esittäjää kohtaan on hirvittävät paineet ja tuntuu niin kuin, että ei se voi kuin epäonnistua. Ja miten tämä Pattinson kuitenkin tästä Batmanin roolistaan suoriutu niin uskomattoman hienosti. Tämä elokuva on just siinäkin mielessä loistava, että tässä on Pattinsonin ohella aivan mahtava se kavalkaadi, että jos ajattelee Colin Farrellia niin kuin pingviininä, niin kohta hänestä tulee sarjakin sen suosion takia, ja Joe Kravitz kissanaisena, ja sitten oli John Turturro, vanha kunnon John Turturro oli vielä niin kuin siinä Falconen roolissa. Et mulle tämä elokuva kaikkinensa on täydellinen elokuvakokemus, kun te äsken puhuitte niin hienosti elokuvakokemuksesta, niin isolla koolla mä sitä sanaa myöskin painotan, että The Batman on mun valinta vuoden parhaaksi elokuvaksi. Mitäs mieltä te olette The Batmanista? Se on kyllä tosi hyvä. Mulla on jotain ongelmia sen kanssa, mutta niin, sama. Niin, varmaan niin kuin mun neljänneksi suosikki Batmanista. Michael Cicchinon musiikit on aivan törkeen hyvät siinä. Ne jää niin kuin sen jälkeen, kun on sen nähnyt, jää silleen jyskyttää päähän se pääteema niin voimakkaasti. Joo. Minulla on varmaan vähän Batman tämmöinen fatigue tai väsymys, kun on Batfleckia. Batfleckia ja Batfleckia ja sitten on että siis tavallaan Nolan on se, mikä edelleen niin kuin ensimmäisen kerran just pitkä aikaa, niin kuin sä väitti, tykkään Burtonista. Ja itse on miettinyt, että noin Schumacherinkin Batmanit pitäisi katsoa ihan uudestaan, vaan just sen takia, että tavallaan niin kuin mä teen niket ja niin lähden pois. No ehkä se on parempi. Mutta ei, mutta siis just se, että niin kuin, kun, minkä leffan mä katsoin? Mä katsoin jonkun, mikä oli vähän silleen, että ai, onks tää enää hyvä? Ja nyt en kyllä muista, mutta just tavallaan, kun niin kuin nyt ei enää niin kuin tehdä enää elokuvia samalla tavalla kuin silloin Back in the Day, eli just ne lavasteet ja kaikki ne stunttihommat ja tämmöiset, niin etenkin näissä supersankarijutuissa, niin se jotenkin niin kuin, nyt en muista, minkä katoin ja minkä näin, mutta tuossa minulla oli, Reevesillä oli vähän noita strukturalismi-ongelmia, mitä just tuossa aikaisemmin, eli se tavallaan myös toi Batman tuntuu vähän just pidemmälle kuin mitä se oikeasti on, toisin kuin vaikkapa niin kuin Yönritari, koska se niin kuin koko ajan menee, siinä kun se saavutetaan se momentumi, niin Nolan vaan pystyy sitä niin kuin ylläpitämään. Et tietenkin me ymmärrämme, että tässä on vähän niin kuin eri genrejä haettu ja enemmän sitä supersankari, eikö siis superetsivä hommaa, niin kuin, mitä halutaan painottaa tuossa, mutta jotenkin se, ja visuaalisuus oli niin kuin tietysti upea niin kuin Matt Reevesillä yleensä, mut joku siinä vaan oli, siis se on vaan niin kuin erilainen Bruce Wayne. Ja minä arvostan sitä, mitä Pattinson, minkälaisen niin kuin version Pattinson pystyy niin kuin siitä tuomaan, mutta just ne niin kuin temaattiset näkökulmat, niin minusta vähän tuntui, että se vähän jäi niin kuin nyt jätti kylmäksi siltä, koska me on tosi, niin kuin, että mistä se elokuva sitten oikeasti kertoo. Jos sen pystyy niin kuin jotenkin tiivistämään yhteen lauseeseen tai jopa sanaan, niin se on yleensä minulle niin kuin onnistuneen elokuvan merkki, tai että minkälaisia, niin kuin, että oliko ne tunteet niin kuin ristiriitaisia, tai mikä siinä niin kuin olisi juttu. Mutta jotenkin tässä niin kuin me mietin, että mistä se niin kuin loppujen lopuksi kertoo versus vaikka mistä Yönritari kertoo, anarkia ja
mistä mä niin kuin toivon, ja niin kuin se semmoinen niin kuin uljas valhe, mitä ihmiset niin kuin, ja yhteiskunta kertoo itselleen, niin ne on niin, kuin niin piste siinä iin päällä. Tässä Batmanissa on se i, mutta se vähän se piste niin kuin uupu, että mikä siinä on se, minkä takia se, jos se Batman on siinä lopussa, hän on, haluaa olla se toivon symboli, ja onko se sitten niin kuin kuitenkaan, niin kuin, onko se antiteesi sille hahmolle, miten se niin kuin pystyy sitten jatkaa siitä ja näin poispäin. Mutta itse olen vaan kerran nähnyt se, että ehkä se pitäisi katsoa vielä uuden kerran, mutta mut joo, tykkäsin muksuna kovasti siitä 60-luvun Adam West Batmanista, se oli huikea. Okei, hei, nyt me ollaan puhuttu jo aika tovi, me ollaan nyt julkistettu omat suosikkimme, käyty Oscareita läpi, eiköhän ole aika pistää pakettiin tämä Leffamedian spesiaali tänään. Mä haluan hei kiittää teitä kollegat, tämä oli mun mielestä ainakin tosi hauskaa, toivottavasti teistäkin. Ja, kiitos. Ja sen verran täytyy paljastaa niin kuin tulevasta, että sitten kun se Oscar-gaala on ohi ja sitten Oscar-palkinnot on jaettu, niin sittenhän Leffamedia taas kokoontuu spesiaalinsa ääreen, mutta silloin saattaa olla erinäköiset tyypit framilla. Mutta toivottavasti palaatte kaikki katsojat silloin uudestaan meidän pari. Selvä, tämä oli tässä. Me kiitämme. Yes. Kello Reikki. Moro. No niin, moro.